No niin, sitten kotiyleisölle myöskin tervetuloa seuraamaan tätä 2020 vuoden klassisen voimanoston SM-kilpailun toisen kisapäivän iltapäiväkilpailua, tai tarkemmin sanottuna ensimmäistä näistä iltapäiväkilpailuista. Tässä on nyt sitten naisten 72-kiloisten painoluokka, joka on erittäin mittava tältä osallistujamäärältään. Tänään 22 nostajaa meillä on lavalla kaiken kaikkiaan, ja kilpailu käydään tässä 72-kiloisten painoluokassa kahdessa ryhmässä. Sieltä alkaa nyt sitten tämä ensimmäisen ryhmän kisa ihan näillä näppäimillä, ja siellä on ensimmäisenä nostovuorossa Sinikka Takalo Tikkurilan Kajastuksesta. Hänellä on 92,5 nyt sitten avauskyykyssä rautaa. Katsotaan, miten Sinikka sen selvittää. Sieltä hän tulee lavalle ja vielä saa viimeiset ohjeet sieltä huoltajalta ja raudat matkaan. Ja noin, sieltä tuodaan varman näköisesti raudat loppuasentoon, mitä sanovat sitten tuomarit. Ja nosto hyväksyttiin kaikin tuomariään, kyllä. Sieltä saatiin peli avattua Sinikalle. Seuraavana Heidi Soikkeli sitten nostovuorossa Tampereen voimanostajat. 100 kiloa aloituksessa. Heidilläkään ei ole ihan hirveän monta SM-kisaa tässä alla, että olisikohan ollut tuo viime vuoden Ylitornion reissu sitten ihan ensimmäinen SM-kilpailu Heidillä. Ja siellä käytiin tavallaan tämä tulikaste ottamassa, ja nyt ollaan sitten täällä Oulussa toisissa klassisen voimanoston avoimissa SM:issä, ja sieltä varman näköisesti ja hyvällä tekniikalla selvitetään tämä 100 kiloa. Katsotaan, mitä tuomarit sanovat tähän. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus, niin kuin pitääkin. Hyvä Heidi. Ja tangossa säilyy 100 kiloa. Terhi Kiukkonen sitten jatkaa huittisten voimailijoista. Siinä ollaan aika usean nostajan ajan tuossa 5 kilon sisässä, että siellä oli Heidi ja nyt Terhi. 5 nostajaa on tuossa 5 kilon rangeillä tässä kyykyssä, että siellä on ihan mukavaa tuommoista keskinäistä kilvottelua sitten tulee tästäkin, ja sieltä Terhi selvittää aika komeasti kyllä tuon 100 kiloa myöskin. Umeen näköinen kyykky, ja ollaan tänään kyllä hyvässä vedossa. Nyt nosto hyväksyttiin kaikin tuomari ääni. Ja seuraava lastaus on 102,5, ja Nina Mäkinen nostovuorossa sitten. My Power huoltojoukoissa häiri Harri Haakfors, eli siellä ollaan hyvissä käsissä niin sanotusti. Sitten kun ajatellaan tätä nostoyritysten korotuksia ja muuta vastaavaa, niin siellä on osaava mies taustalla näitä asioita hoitamassa. Katsotaan, miten tämä aloitus 102,5 lähtee sieltä. Kyllä, näyttää oikein helpolta ja mukavalta. Ja eiköhän sieltä tuomaritkin yksimielisen äänensä anna. Kyllä, kaikin tuomariääni hyväksytty kyykkysuoritus, 102,5 kiloa Niina Mäkiselle. Niina Westerinen jatkaa. Ja sama lastaus, 102,5. Ja Like on hänen seuransa. Like on vähän tämmöisiä näitä uudempia seuroja. Siellä Hanna Rantala häärii siellä
huoltotehtävissä Ninalla. Eli sielläkin on kyllä tietotaitoa ja kokemusta taustalla. Nyt otetaan aloitusrauta sieltä komeasti ylös. Syvyydestä ei ainakaan jäänyt kiinni. Eiköhän tämä ole kaikin tuomariaini hyväksytty suoritus. Ja kyllä, kolmen valkoista lamppua sinne syttyy. Kaikki tuomarit yksimielisiä siitä, että suoritus oli sääntöjen mukainen. Sitten jatkaa Kristiina Kolmer. 105 kiloa hänellä avauksessa. Ja sieltä tämän jälkeen sitten tulee Stina Seppänen, hyppää tuonne uudelle kymppiluvulle ja sitten on sen jälkeen tuommoista 120 showta sitten aika pitkään. Siellä on suosittu aloitusrauta seuraavilla neljällä nostajalla. Päästetään ensin kuitenkin Kristiina Kolmer sitten irti. Hän on Helsingin Tarmon nostajia. Sieltä aika huolellisesti laitetaan lantio sinne alle irrotukseen jo. Hyvännäköisesti saatiin alkuasento haettua. Sieltä tulee. Siinä hieman sai kyykätä, mutta kyllä se oikein hyvännäköisesti ylös asti tuuli. Joo, kaikin tuomariani hyväksytty suoritus tosiaan Kristiinalle sieltä aloituspainoista. Sitten seuraavana Stina Seppänen, tosiaan 112,5 kiloa. Stina edustaa Keuruun Power Unionia. Ja nyt nähdään, miten hänen avauspainonsa sieltä liikahtaa. Noi, haetaan huolellisesti sieltä alkuasento. Noin. Heilahti komeasti raudat ylös ja kyllä se vaan niin on, että ehkä tuomarit sieltä saavat tuomionsa aikaan, niin kyllä, kaikin tuomaria on niin hyväksytty suoritus myöskin Stinalle. Kristiina Ahola jatkaa. Ja tosiaan 120 nyt sitten Kristiinan aloituksena likee myöskin hänen seuransa. Tämä. No ja sieltä tulee ylös. Katsotaan mitä tuomarit sanovat. Katsotaan mitä tuomarit sanovat tästä syvyyspuolesta. Ja kaikki tuomaria niin hyväksytty nosto. Hienoa, hienoa, hienoa. Satu Koski jatkaa, huittisten voimailijat. Huittisten Satu Koski sieltä saapuu lavalle suorittamaan avauskyykkyään 120 kiloa. Huittisistakin kolme nostajaa jo tässä ensimmäisessä ryhmässä. Joo, kyllä se näyttää kevyeltä ja rytmi näyttää hyvältä, mutta katsotaanpa mitä tuomarit sanovat tuosta. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus. 3-0, kolme valkoista lamppua sinne syttyy. Hienoa, saadaan peli avatuksi. Sieltä myöskin huittisten
nostajalle Hilla Latukka sitten jatkaa. Hilla edustaa Tampereen voimanostajien nuorempaa nostajapoolia. Peräsalo Hannu siellä huoltojoukoissa. Hannullakin on ollut tässä pitkää päivää. Äsken oli siellä huoltojoukoissa mukana allekirjoittanut jollakin tuossa 9.3. kisassa ja nyt sitten jatkaa suoraan huoltohommaa tästä. Ja kyllä sieltä Hannun komennot menivät perille, saatiin sieltä hyvä nosto aikaiseksi, mitä sanovat vaan tuomarit. Helpolta näytti kaikin tuomarien hyväksytty nosto myöskin Hillalle sieltä avauskyykkyyn. Ja jälleen 120 kiloa säilyy tangossa ja Sanna Puumala. Manpower. Siellä Manpowerin Matias Viiperi on huoltojoukoissa. Äärimmässä, että sieltäkin saa vahvasta huoltajasta kiloja tankoon lisää. Ja kyllä näytti hyvältä. Katsotaan, juu, kaikin tuomariääni hyväksytty oli tämä. Myöskin Sanna Puumalan nosto. Niin, sitten Anda Apostol Salon voimailijoista jatkaa ja heitetään sinne vitonen lisää, 125 kiloa hänellä aloitusrautana. Ja tässä ollaankin sitten tämän jälkeen käyty jo tämä ensimmäinen jalkakyykkykierros tämän noston jälkeen. Läpi lähdetään sitten toiselle kierrokselle. Nopeasti etenee kyllä tässä vaiheessa. Siellä on lavamiehistö ja muutenkin toimitsijat ovat tässä vaiheessa kilpailuita jo vetristyneet ja lämminneet tälle touhulle, niin rupeaa menemään hyvällä tahdilla kyllä nämä kisat läpitte. Ja sieltä otetaan Andalle hyvä nosto. Oli kyllä hyvän näköinen kyykky. Ja niin, se näyttää olevan tuomareidenkin mielestä kaikin tuomariäänin hyväksytty nosto tuli Andallekin. Ja tosiaan lähtee seuraava kierros sitten käyntiin. Ja sen aloittaa Sinikka Takalo Tikkurilan kajastuksesta. Ja 100 kiloa pistettiin tähän toiseen nostoon rautaa. 7,5 kilon korotus verrattuna tuohon avaukseen. Sieltä otetaan raudat matkaan. Jees, ja hyvin pysyy polvi siinä alla. Ensin meinas näyttää, että lähtee kääntyy sisään, mutta pysyi polvi linja kuitenkin siinä suhteellisen suorana. Saatiin sieltä hyvä nosto aikaiseksi, kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Myöskin tähän toiseen nostoon sitten. Ja sitten jatkaa Heidi Soikkeli, Tampereen voimanostajat. Ja 105 kiloa. Heidi on päättänyt laittaa vitosen lisää siihen. Oli puhtaan näköinen suoritus, helpon näköinen suoritus se ensimmäinen. No niin, Heidi! Ja se lähdetään ottamaan sitten tärkeitä kiloja lisää yhteistulokseen. Ja sieltä hyvä. Kyllä. Hienoa! Komiasti otettiin, ja mitä sanovat sitten tuomarit. Ja kaikki tuomariani hyväksytty suoritus. Hienoa, Heidi sai sieltä 105. Ja näyttää siltä, että varmasti jatketaan tuolla samaa linjaa sitten. Ja pistetään viimeiseen vielä femma lisää. Saadaan sieltä kaikki kilot ulos mitattua kyykystä. Sitten Terhi Kiukkonen jatkaa. Huittisten voimailijat 107,5. 7,5 korotus. Hyvä alkuasento hierottiin sinne ja siellä käytiin syvällä. Ja paketti piti hyvin tuossa koko
noston ajan. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus sieltä myöskin Terhille palkinnoksi hyvästä teknisestä suorituksesta. Niina Westerinen jatkaa sitten. Like 107,5 kiloa. Siellä Hanna Rantala huoltojoukoissa. Niin, Westerinen saa sieltä raudat matkaan. Ja noin käytiin ainakin pohjia myötä ottamassa ja näytti muuten kevyemmältä mielestäni kuin se ensimmäinen aloitusnosto. Eli nyt saatiin pakettia vähän tiukemmaksi ja kaikki tuomariani jälleen hyväksytty suoritus Ninalle. Kristina Kolmer jatkaa tästä Helsingin Tarmo ja Femma on laitettu lisää rautaa tankoon. Se on nyt 110 kiloa Kristiinan toisessa nostoyrityksessä. Ja tässä sivutaan Kristiinan omaa ennätystä jo sitten tässä vaiheessa toisella kierroksella. 110 kiloa, niin sitten saadaan tämä otettua sieltä hyvin matkaan, niin päästään sitten heittämään siihen viimeiseen nostoon omat uudet ennätykset tankoon. Niin, katsotaan, kun Kristiina selvittää tämän vanhan enkan tästä ensin pois alta. Ja noin, ja se tulee kyllä, kun painaa vaan. Mahtavaa, mahtavaa. Jes, ja sieltä komeasti selvitettiin toi 110, siinä sai hieman jo kyykätä, mutta siellä oli vanha enkka nyt siinä, ja sitten katsotaan, että mitä tehdään sillä viimeisellä kierroksella vielä. Nyt Nina Mäkinen jatkaa Mypower. Siihen on heitetty 10 lisää reteesti tuohon aloitukseen. Ja komeasti se sieltä tuli ylöskin, niin kyllä sitä sietääkin laittaa. No niin, Nina. No niin, ja sieltä Nina hakee huolellisesti alkuasennon tähän suoritukseen ja kerää sieltä painetta ja tuokin ylös komiasti. Ja oli muuten sitten oma henkilökohtainen ennätysrautakin siinä. 112,5 kiloa on kirjoissa jo toisella kierroksella ja suhteellisen helpon näköisesti, ja siihen päästään vielä sitten pelkästään vaan parantamaan siinä seuraavalla kierroksella tätä sitten. Stiina Seppänen jatkaa ja siihen laitetaan nyt 120. Uusi tasakymmen luku sinne. 7,5 kiloa lisää tuohon aloitukseen verrattuna. Sieltä huolellisesti hierotaan tankoa selkään. Toi kilpailutanko on suhteellisen karheaa materiaalia, ja sitten kun sinne selkään vielä laitetaan vähän tuota mankkua, niin sitä saa siihen oikeaan kohtaan hetken aikaa hieroa, että sen saa aseteltua siihen, mihin sen kuuluu laittaa. Sen juuri äsken huomasin, kun tuolla lavalla kävin kääntymässä itsekin noin. Noin, ja sieltä tuotiin lantio komeasti eteen ja näytti hyvältä kyykyltä tuo. Katsotaan, mitä tuomarit vielä siihen sitten sanovat. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sieltä myöskin Stiinalle. Keulun Power Unionin nostajalle toinen nosto saatiin kirjoihin. Kristiina Ahola jatkaa, 125 pistetään hänelle tähän seuraavaan. Ja seuraava on Like. Siellä Hanna Rantala huoltaa kahta heidän nostojaan. Ja tässä on nyt sitten toisella kierroksella
oma henkilökohtainen ennätysrauta, jota mä 125 myöskin Aholalla. Ja itse asiassa... Entinen, tää on Enkka. Ihan ei vielä sivuttu siinä avauksella, mutta tota... Ai ai ai, siellä nyt... Näytti niin kuin siinä laskuvaiheessa siltä, että saattaa mennä kumpaan taas suuntaan, ja tällä kertaa valitettavasti se nosto lähti katkeamaan hieman keskeltä, mutta tässä on nyt yksi nosto aikaa sitten vielä rauta sieltä ottaa ylös. Saadaan paketti vaan tiukemmaksi ja laskua vähän varmemmaksi, niin sieltä se tulee. Satu Koski sitten jatkaa huittista, voimailijat, 125 kiloa. Tässä hänen toisen yrityksessä nostossaan. Ja Satullakin on tässä oma henkilökohtainen ennätysrauta tangossa. Katsotaan, miten hän sen selvittää, 125 kiloa. Ja sieltä tulee. Kyllä siltä näyttää, että voimaa on tänään. Siinä on vielä yksi nostoaikaa parannella sitten lisää. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Hienoa, hienoa. Se on aina komeata, kun pystyy tekemään helposti omia ennätyksiä tälleen avoimen luokan SM-kilpailussa vuoden ykkös tapahtumassa, niin se on aina mahtava tunne. Sitten Hilla Latukka. Tampereen voimanostajat, vitonen laitettu hänelle siihen lisää. Ja sivua nyt sitten Hillan henkilökohtaista ennätystä tässä toisella yrityksellä. Ja sieltä lähtee tulemaan noin. Vahvan näköisesti tuotiin ylös. Siinä toi lantiolukko toimi. Katsotaan, miten tuomarit reagoivat. Kaikin tuomariääni nosto hyväksyttiin. Kyllä. Seuraavana Sanna Puumala. Sama rauta, 125 kiloa. Sanna on N-Powerin nostaja. Siellä Matias Viiperi vielä kannustaa. Ja saadaan tästä sitten Sannalle noston onnistuessa uusi henkilökohtainen ennätys. Ja sieltä aika vahvasti tulee. Vahvasti tulee ja... Kaikin tuomariääniin hyväksytty suoritus. Siinä kyllä voima puhuu, voima ja nopeus. 3-0. Kolme valkoista lamppua syttyy sinne onnistuneen noston merkiksi. Anda Apostol jatkaa, Salon voimailijat. 130 kiloa. Ja siinä on Andallakin henkilökohtainen ennätysrauta. Tässä on melkoiset ennätystalkoot näillä naisilla jo tässä toisella nostokierroksella. Ja se kertoo aina siitä, että nostaja on kovassa kunnossa, kun pystytään näitä omia ennätysrautoja laittamaan jo näihin toisiin nostoyrityksiin. Se tarkoittaa sitä, että nämä omat enkat pistetään ihan kokonaan uusiksi tänään vielä. Ja sieltä lähtee 130 ja Anda selvittää sen kyllä komeasti. Komeasti pysyi paketti tiukkana ja melkein paranee vaan meiningin, rautaa laitetaan lisää tankoa ja vielä tuomiota odotellaan. Ja kyllä kaikki tuomarit ovat yksimielisiä siitä, että sääntöjen mukainen hyväksytty suoritus. Sitten Sinikka Takalo jatkaa. 102,5. Tässä aloitetaan sitten tuo viimeinen, kolmas ja viimeinen nostokierros. Sinikka Takalo on laittanut 2,5 kiloa. 2,5 kiloa lisää. Jos tulee kohennusta. 10 kiloa. Ja tässä on nyt sitten itse asiassa jo 10 kilon parannus ennätykseen. Siinä Takalokin sivusi jo aloituksella ennätys. Hän on tehnyt jo yhden kerran tässä ennätyksen, mutta nyt valitettavasti tämä 102,5 tällä kertaa jäi välille, mutta hän paransi kuitenkin nyt sitten 7,5 kilolla henkilökohtaista ennätystään. Ja kunnossa oltiin siis kyllä.
siinä on hyvä yhteistulosvauhti sitten myöskin, että varmasti kyllä voisi kuvitella, että yhteistuloksenkin oma henkilökohtainen ennätys menee tänään uusiksi. Ja Heidi Soikkeli sitten jatkaa ja siellä on ennätysraudat Heidillä ja siinä äsken sivuttiin henkilökohtaista ennätystä ja niin kuin vähän tuossa povailin, niin siinä laitettiin kyllä vitonen vielä lisää, eli nyt sitten tällä nostolla menee 5 kilolla uusiksi Heidin oma henkilökohtainen ennätys. Heidi Soikkeli, Tampereen voimanostajat, ja siellä mennään sitten, laitetaan tanko tötterölle ja saadaan sieltä raudat selkään. Jaa, tule! Ei, valitettavasti tällä kertaa ei ihan sieltä pohjista lähtenyt sitten nousemaan kuitenkaan tuo 110, mutta se on aina oma ennätysrauta on oma ennätysrauta, että se nostot saattavat mennä kumpaan tahansa suuntaan, se tässä tää lajin suola on. Mutta siellä kuitenkin sivuttiin ennätystä, eli ollaan ihan yhteistulosvauhdissa vielä. Heidilläkin seuraavana sitten jatkaa Terhi Kiukkonen ja huittisten voimailijat, ja uusi henkilökohtainen ennätysrauta sieltä tulee 112,5. Tämä on onnistuessaan 5 kilon parannus Terhin henkilökohtaiseen ennätykseen, mikä tarkoittaa sitä, että tuolla toisella kierroksellakin sivuttiin jo enkkaa, ja sieltä paukkuu ylös, kyllä. Hyvältä näytti sieltä uudet henkilökohtaiset ennätykset jalkakyykyssä. Syntyivät kaiken tuomariääni hyväksytty suoritus. Ja Niina Westerinen jatkaa samasta raudasta, 112,5. Ja Westerinen edustaa Likeä. Siellä Hanna Rantalalla on huoltohommissa kädet täynnä työtä. Mutta siellä myöskin nostajat sitten sen työn maksavat takaisin huikeilla suorituksillaan. Ja sieltä lähtee 112,5 ja noin ponnistaa, kyllä. Komeen näköistä tekniikkaa ja raudat saatettiin sieltä ylös. 112,5 on siellä kirjoissa, puhdas sarja kyykystä. Kaikki nostot Westerisellä hyväksyttiin kaikin tuomari äänin. Sitten Nina Mäkinen jatkaa. Mypower, 115 kiloa. Siellä Harri Haakfors huoltamassa Ninaa. Laitettiin 2,5 kiloa lisää tuohon edelliseen. Ja oma henkilökohtaista ennätystä tässäkin ollaan tekemässä sitten taas. 5 kilolla äsken jo paranneltiin Niina. Hieman. Joo. Hyvä, anna tulla. Hyvä Niina. Komeesti saatettiin raudat sieltä loppuasentoon. Ja kaikki tuomariäänin hyväksytty suoritus. Loistavaa siinä myöskin Niina Mäkiselle puhdas sarja. Kristiina Kolmer seuraavana. Ja 115 kiloa rautaa tangossa Kristiinalle myöskin. Ja hän myös tekee tässä 5 kilolla uuden henkilökohtaisen ennätyksen. Äsken sivuttiin tosiaan tuolla 110 nostolla ja nyt sitten laitetaan enkat tässä uusiksi. Vitosella. Kyllä sieltä huolellisesti haetaan lantio alle siihen irrotukseen ja noin. Saatiin raudat selkään ja toi asennonhaku Kolmerilla on kyllä hyvän näköinen, että siinä vähän elkeisesti saadaan se rauta sinne mihin se halutaan ja sieltä lähtee! Valitettavasti tällä kertaa kuitenkin lähti katkeamaan tuosta keskeltä hieman tämä nosto.
nosto, että sitten kun saadaan tuo keskivartalo pitämään vielä paremmin, niin, niin varmasti tämä rauta tulee olemaan lähiaikoina sitten historian kirjoissa myöskin Kristiinalla. Stina Seppänen, 125 kiloa, jatkaa. Ja vitonen laitettu sinne lisää Keurun Power Unionin nostajalle. No ja sieltä napsautetaan vyö kiinni viimeiseen kyykkyyritykseen. Huolellinen keskittyminen sinne. Että saadaan onnistunut nosto vielä tähän viimeiseen. Sieltä huoltojoukot vielä antavat viimeisen ohjeistuksensa, että laitetaan kaikki siihen peliin. Niin kuin kuuluukin näissä viimeisissä kyykyissä, ottaa täysillä kaikki sieltä pois ja sieltä se lähtee tulemaan, kyllä. Ja sieltä saatettiin raudat komeasti loppuasentoon. Ja nosto on hyväksytty kaikin tuomariäänin, 3 valkoista lappua Keuruun nostajalle myöskin. Ja 125 kiloa säilyy tangossa ja nostovuoro on Kristiina Ahola. Kristiina Ahola. Noin, hierotaan raudat sinne selkään ja hän edustaa Like, seuraa, äsken ei tullut tämä, mutta nyt kovalla väännöllä vielä koitettiin saada tällä viimeisellä yrityksellä rautoja ylös, mutta aivan ei riittänyt vääntö tähän, että siinä ihan ei päästy sen väliin kunnolla, aika takaa lähdettiin hakemaan ja siinä hommassa täytyy olla seljässä voimaa, jos sitä meinaan sieltä lähteä hakemaan. Tällä kertaa ei aivan pito riittänyt, mutta varmasti lähiaikoina saadaan tuo rauta sitten kirjoihin myöskin. Satu Koski jatkaa, 130 kiloa, laittanut vitosen lisää siihen edelliseen. Elikkä tähän tulee 7,5 kiloa parannusta yhteensä nyt sitten vanhaan ennätykseen. Siinä edellisellä nostolla parannettiin jo 2,5 kilolla. Ja nyt otetaan sitten kunnolla uusiksi uudelle 10-luvulle. Sieltä lähtee ja valitettavasti katkesi hieman kesken tuo nosto. Suunnan vaihdos oli hyvä, mutta ihan ei riittänyt pito sitten sen raudan ylös asti tuomiseen valitettavasti tällä kertaa. Hilla Latukka jatkaa, Tampereen voimanostajat, 130 kiloa. Hilla edustaa Tampereen nuorta nostajasukupolvea, 2000 syntynyt. Hilla kyykkäilee jo kovia lukemia, 130, siirrytään ihan uudelle 10-luvulle tässä. Ja sieltä se tulee, kyllä tuotiin ylös asti raudat komeasti ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Hillalle myöskin. Ja Hillalta myös puhdas sarja kyykyssä, kaikki nostot hyväksyttiin. Sanna Puumala jatkaa, 130 kiloa myöskin rautaa tangossa. N-Power. Nordic Powerin Matias Viiperi siellä tarkkailee toimintaa taustalta ja tsemppaa ja on huoltojoukoissa. Ja noin sieltä komiasti tulee raudat ylös ja vahvan näköisesti. Varojakin jäi vielä. Ei ollut mitään kyseenalaista tuossa nostossa. Kaikin tuomariaan niin hyväksytty suoritus, 130 kiloa Sanna Puumalalle.
135 kiloa laitetaan rautaa tankoon ja Anda Apostol. No niin, Anda. Anda päättää meille tämän ensimmäisen nostoryhmän. Viimeisen kierroksen kovimmalla raudalla 135 kiloa. Siinä Andalla on myöskin enkkaraudat. Oh, ja sieltä lähtee tulemaan. Ei valitettavasti tällä kertaa. Ei ihan taittunut tämä 135 kiloa. Mutta siinä hieno 130 otettiin pohjalle, niin ollaan hyvässä vauhdissa yhteistuloksen kannalta. Sitten nyt jatketaan sitten seuraavalla nostoryhmällä. Edelleen ollaan tässä 72 kiloisten sarjassa. Yhteensä 22 nostajaa on tässä painoluokassa ja se on tästä syystä jaettu sitten kahteen ryhmään. Ja Heini Müller ensimmäisenä 110 kiloa. Joensuun punttipojat. Lantio alle hyvin irrotukseen ja haetaan huolellinen alkuasento. Noin, käytiin sieltä se hakemassa ja hyvin työskentelee toi Lantio tuossa kyykyssä Heinillä. Mitä sanovat tuomarit? Kaikki tuomaria, niin hyväksytty suoritus tästä 110 avausnostosta Heinille. Sitten Tanja Petman 112,5 aloitukseen. Ylöjärven ryhdin Tanja oli eilen huoltohommissa ja nyt sitten puolestaan Tanjaa huoltaa Timo Petman. Ja otetaan sieltä raudat käsittelyyn. Sieltä kaivetaan suhteellisen kevyesti tämä 112,5 aloitus. Ja noin, sieltä kolme valkoista lappua syttyy ja nosto hyväksyttiin. Varmat sieltä pois, niin päästään sitten ottamaan kunnon rautaa. Susanna Oikari Karstula Kiva jatkaa sitten 125 kiloa. Ja tässä jo aloitus painolla sitten sivutaan omaa henkilökohtaista ennätystä. Ja noin, otetaan raudat ylös. Kevyen näköistä on, mitä sanovat sitten tuomarit. Kaikin tuomarien hyväksytty suoritus. Venla Tolvanen jatkaa 130 kiloa. Noin huolellisesti ottaa Venlakin raudat matkaan. Ja noin, sieltä otetaan tanko ylös. Hyvän näköistä työskentelyä, ei ollut mitään ongelmaa vielä tässä kohtaa. 130 on siellä kirjoissa. Kaikki tuomariani hyväksytty suoritus. Ei, Mira Lahtinen 142,5 sitten jatkaa. Hyvä, tää oli aika kovissa raudoissa. Joku ajatellaan nyt tätä aloituspainopolitiikkaa sitten. Tässä sitä rupeaa miettimään, että mihinkä sitä ollenkaan tässä ryhmässä raudoissa päädytään, kun aloituksetkin on jo tällaisia.
siellä kello käy, mutta missä on Mira Lahtinen? Ja nyt tässä on aikaa vielä parikymmentä sekuntia jäljellä ja saadaan Mira sinne tangon alle. Nyt täytyy työskennellä tämä alkuasento kuntoon silleen suhteellisen aivakkaa tahtia. 10 sekuntia hyvin saatiin, ehdittiin tähän nostoon mukaan ja sieltä otetaan kevyesti tämä 142,5 ylös. Mira Lahtinen selvittää avauksensa. On komeanäköistä työskentelyä. Ja nosto hyväksyttiin kaikki tuomariäänin. Meri Kallio jatkaa samasta raudasta 142,5 hänelläkin avauksessa. Ja siivuaa henkilökohtaista ennätystä jo tässä vaiheessa ensimmäisellä avauskierroksella, niin siinä ollaan kovassa tahdissa sitten ajatellen näitä ennätyksiä. Kunnossa ollaan tänään, katsotaan miten hän selvittää 142,5. Ja sieltä se tulee. Näytti siltä, että hieman siinä sai jo kyykätä, mutta ylös asti tuotiin vielä ihan kunnialla tämä. Ja kaikki tuomarit ovat yksimielisiä siitä, että nosto on sääntöjen mukainen. Hyväksytty suoritus. Tässä 72 kilon painoluokassa on aika kova tämä Suomen ennätys. Johanna Kankuksen nimissä 181,5. Tuulia Lohivuo sitten jatkaa. Tuulia Lohivuo edustaa menestyksekästä Kankaanpään voimailijoita. Ja on Tuulialla on kovat meritit ihan kansalliselta ja kansainväliseltä tasolta. Hyvä, ja se näkyy tässä nostamisessa. Kyllä, se on vahvan näköistä touhua. 147,5 on kuin ilmaa. Hän selvittää sen helposti tässä avauskyykyssä. Vähän on selkävaivaa, se vähän varoa sillä lailla. Laura Mäki. Sitten KGB Collagen Boys 150 avauksessa Lauralla. Tässä ollaan jo kovissa lukemissa ja sieltä se selvitetään ylös, mutta katsotaanpa mitä tuomarit sanovat tuosta syvyyspuolesta tässä nostossa. Ja kyllä, kaikin tuomariani niin hyväksytty suoritus. Leena Vatanen sitten Juurveden urheilijoista jatkaa 105,5. Että ollaan tässä sitten toiseksi kovimmassa aloituspainossa täällä 7-2. Siellä on vielä Huittisten Jonna Kettunen tulossa kovalla aloituksella, mutta Leena Vatanen selvittää sitä ennen 105,5. Katsotaan, miten se sieltä lähtee matkaan. Ja noin! Komeen näköisesti. Hyvä rytmitys oli ja mahtava toi nopeus tuossa nostovaiheessa. Kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus. Ja nyt sitten Jonna Kettunen Huittisten voimailijoista. Jonna Kettusen kisa on mielenkiintoista nähdä. Hänellä on tällä hetkellä hallussaan vedon Suomen ennätys tähän painoluokkaan. Ja kohta me nähdään vähän sitä, että miten tämä avauskyykky tästä taittuu, että nähdäänkö me kenties kyykyssäkin jotain ihan
hurjia lukemia sitten noilla viimeisillä nostoilla ja sieltä saa oikeastaan jo kyykätä aika kovasti tässä näköjään tässä aloitusnostossa. En tiedä, menikö siellä jotain teknisesti vikaan, mutta kyllä se kaikin tuomarin ääni hyväksytty suoritus oli. Siinä oli aloitukseksi valittu vähän jo tämmöinen tiukempi rauta tähän vaiheeseen. Katsotaan, mitä Kettunen tekee, että lähteekö hän vielä korottelemaan tuosta sitten lisää vai säästelläänkö kenties vetoa varten. Kohtahan se nähdään, kun hän seuraavan minuutin aikana sieltä korotuslapun tuo sisään. Heini Müller aloittaa seuraavan kierroksen sitten 115 kiloa. Laitetaan vitonen lisää. Joensuun Puttipoikien Müller pistää sinne vitosen lisää. Sieltä lähdetään hakemaan kaikkia mahdollisia kiloja pois. Ja noin saadaan sieltä aloituslupa. Ja aika siististi tuotiin tämäkin rauta ylös. Siinä ei isompia ongelmia ollut. Voidaan vielä laittaa mahdollisesti femma lisää sitten siihen viimeiseenkin. Näin lähtisin itse tätä asiaa hoitamaan. Mutta mitäs tuomarit sanovat nyt sitten? Ja kaikin tuomarien hyväksytty nosto niin kuin pitääkin. Niin, Tanja Petman jatkaa sitten ja siellä laitetaan femma lisää. Elikkä se on 120 kiloa tangon paino Tanjalle. Seiska puokki korotettiin siitä avauskyykystä. Se tuli sen verran komeasti, että otettiin seiskapuolen korotus tähän toiseen. Päästään sitten ehkä viimeisellä vielä kolkuttelemaan isompia romuja. Ja kyllä se sieltä tulee tasaisesti ja varmasti 120 ylös. Ja kyllä se on kaikki tuomariäänin hyväksytty suoritus, kyllä. Ylöjärven ryhdin Tanja on hyvässä vauhdissa. Siellä on molemmat ensimmäiset jalkakyykyt valkoisten lamppujen alle päätyneet. Susanna Oikari-Karstulan Kiva jatkaa 130 kiloa. Femma lisää ja tanko on valmis. Susannaa varten. Ja noin, sieltä napataan 130 matkaan. Komeasti nousi vielä. Saatiin pidettyä nosto tasapainossa, vaikka hieman alkoi jo painaa. 2-1 nosto hyväksyttiin. Siellä toinen sivu oli sitä mieltä, että ei olisi ihan syvyydessä käynyt, mutta joskus saattaa näyttää eri puolilta hieman erilaiselta tuo nosto. Varsinkin jos siinä on jotain pientä epätasaisuutta. 2-1 riittää hajatuomiolla. Nosto saadaan hyväksytysti kirjoihin. Sitten Venla Tolvanen jatkaa. 7,5 kiloa lisää hänen aloitukseensa laitettu. 137 puokki. Team 365 on hänen seuransa. Ja sieltä tulee taas sitten, mitä tuomarit sanovat. Kyllä se näytti puhtaalta nostolta. Kaikki tuomariaan hyväksytty suoritus sieltä tuli. Vennalleen matkaa myöskin. Meri Kallio sitten 147 tuolla. Vitonen laitettiin lisää siihen. Se oli komian näköinen se avauskyykky kyllä, että siinä on ihan hyvät puitteet pistää femma. Femman korotus. Ja
sieltä otetaan kunnon hapet matkaan ja tulee! Ei valitettavasti aivan tullut, näytti ihan siltä kuin olisi nosto lähtenyt tuolta vasemmalta puolelta hieman kiertämään eteen ja se aiheuttaa sen, että painopiste siirtyy sille vasemmalle jalalle aika voimakkaasti. Sitä on vaikea joskus sieltä saada enää kangettua ylös tämän jälkeen, mutta tässä on vielä yksi kierros aikaa sitten nosto ottaa hyväksytysti ylös. Mira Lahtinen jatkaa 150. Siinä seiskapuokki lisää tuohon avaukseen. Noin, pystystä tuodaan komeasti ylös. Siinä ei pitäisi olla mitään kyseenalaista. Teknisesti hyvä suoritus. Ja kaikki tuomaria niin hyväksytty kyykky. Laura Mäki jatkaa sitten 105-5. No ja Laura sieltä saadaan lavalle. Laura Mäellä on maineikas valmentaja. Heikki Marin, joka on ihan niin ammattitasoinen voimavalmentaja. Sieltä lähdettiin pohjasta, mutta ihan ei sitten saatu tuotua nostoa loppuun asti. Katkesi pahasti sieltä keskeltä. Eli nosto epäonnistui. Tuulia Lohivuo jatkaa 105-5. Maineikkaan seuran kankaanpää voimailijoiden nostaja. Ja 97 vuonna syntynyt Tuulia on saavuttanut paljon junioripuolella. Ja nyt sitten tässä avoimessa sarjassa lähtee tavoittelemaan omia henkilökohtaisia ennätyksiä ja kirkkaita mitalleita. Ja sieltä kolme valkoista lamppua syttyy hyväksytynnoston merkiksi. Tässä hieman jo rupeaa hahmottumaan tässä vaiheessa tilanne, kun ollaan tässä toisessa nostoryhmässä, niin kyllä se näyttää, että Tuulia sieltä tulee kovasti. Siellä on Vatanen sitten seuraavana 160 tasaraha vitonen laitettu lisää. Vatanen on kanssa siellä kärkikamppailuissa sitten mukana tänään, Kiuruveden urheilijat. Joo, sieltä tulee. Se on toi laskuvaihe, on tosi komea. Ja sen kun saa tuolla lailla kohdalleen, niin sitten se nostovaihe helpottuu huomattavasti, jos saa sitten tuo keskikropan pysymään tiukkana. Kaikissa näissä lajeissa oikeastaan on hyvin tärkeää se, että minkälaiseen alkuasentoon kropan saa. Ja myöskin tässä kyykyssä, kun on lasku- ja nostovaihe, että miten se lasku menee samaan tapaan kuin penkissäkin, niin äärimmäisen tärkeää. Ja siinä selvästi haltsataan tämä rytmi ja tuo oikeaoppinen laskuvaihe. No niin, sitten Jonna Kettunen on jälleen nyt sitten tämän kierroksen kovimmista raudoista vastuussa tässä. Ja vitonen on laitettu lisää, 106,5. Ja vertailukohtana tämän sarjan Suomen ennätys on 181,5, että kyllä tässä ollaan kovissa raudoissa ehdottomasti, ja sieltä se tulee, ei aivan riittänyt paukut sitten tuoda sitä ihan loppuun asti. Mutta yhtä kaikki, hieno yritys, ja tässä on vielä yksi kierros jäljellä sitten saada raudat hyväksytysti ylös. Ja aloitetaan viimeinen nostokierros jalkakyykyn osalta. Ja sen meille aloittaa Heini Müller sitten, 122,5 Joensuun kuttipojat.
siellä aviomies Pekka Müller on huoltojoukoissa ja valmentajana myöskin maineikas Juha Olli. Olen itsekin Juhan ohjelmilla joskus reenannut ja siinä kyllä täytyy sanoa, että saa kyykätä, jos Juha on siellä ohjelmien taustalla. Mutta nyt saa kyykätä sitten Heini, kun tähän lavalle asti ollaan päästy vielä 122 puokki sieltä pois. Meno vaan kiihtyy, ollaan alettu 7,5 kiloa lisää vielä. Viimeisen ja sieltä se tuodaan sitten ylös. Hyvä, sehän rupeaa vaan melkein paranemaan koko ajan. Että nyt onnistuttiin hyvin pitämään paineen tuossa keskellä ja kroppa pidettiin tiukkana koko ajan. Mahtavan näköistä suorittamista kyllä sieltä. Siinä on ihan selvästi Juhan laitimen kyykky, treeni, purreet. Ja Tanja Petman sitten nostovuoroon femma lisää tuohon edelliseen 125 kiloa. Sieltä keräillään tärkeitä kiloja nyt sitten pois. Niin, ja siinä. Noin, ja lähtee, ja tulee, tiukasti saa väännettyä ylös lantio eteen, vaan noin. Ei oo kyllä, näin tiukkaa kyykkyä ei vielä tässä kilpailussa ole nähty tätä ennen, ja katsotaanpa mitä sitten tuomarit sanoo, ja kaikin tuomari ääni hyväksytty suoritus. Tuossa noston keskivaiheella. Tanko saa pysähtyä, mutta ei saa liikkua alaspäin. Siinä tuli pieni pysähdys, mietintätauko siinä keskellä, mutta Tanja onnistui, kun onnistuikin pitämään paineet kropassa ja selvittämään sen raudan ylös asti. Ja tästä jatkaa sitten Susanna Oikari ja hänellä 137,5 sitten rautaa tankossa. Ja sieltä tulee. Susannakin selvittää tämän viimeisen jalkakyykyn ylös asti. Ja mitä sanovat sitten kilpailun tuomarit. Valitettavasti tällä kertaa tuomarit olivat yksimielisiä siitä, että tuo syvyys ei tuossa kyykyssä sitten aivan riittänyt. Siellä täytyy saavuttaa sellainen syvyys, että reiden yläpinta lonkkanivelen kohdalta käy alempana kuin polven yläpinta. Siihen on tällaiset absoluuttiset määreet annettu. Ja sitä seurataan näissä kilpailuissa kovalla standardilla. Sitten Venla Tolvanen jatkaa tiimi 365, 145 kiloa laitettu viimeiseen kyykkyyn, 7,5 lisää. Ja sieltä lähtee, valitettavasti katkesi hieman tuolta keskeltä. Mutta siellä on 137,5 kuitenkin kirjoissa. Vasseli yhteistulos vauhti kuitenkin päällä. Merikallio jatkaa tästä. 147,5 laitettu hänen viimeiseen nostoonsa. Ja tämä nosto epäonnistui tuolla toisella kierroksella. Tai siis toisen kierroksen nosto tästä samasta raudasta. Valitettavasti jäi punaisten lampujen alle, mutta nyt on vielä tämä nosto aikaa sitten koittaa saada nämä raudat selvitettyä. Siinä äsken hieman katkesi nosto keskeltä. Nyt täytyy toivoa, että Meri onnistuu pitämään paineet siellä keskikropassa. Ja sieltä se lähtee. Tulee! Ei valitettavasti. Näytti hetken siltä, että se saadaan sieltä väännettyä ylös. Saadaan sieltä väännettyä raudat ylös, mutta lantio ei saatu aivan tuotua sitten eteen sieltä. Jäi liian etupainoiseksi valitettavasti tällä kertaa, mutta näyttää siltä, että pienellä kehityksellä niin tuo rauta saadaankin sinne historian kirjoihin siirrettyä. Ja Mira Lahtinen jatkaa sitten 157,5. Seiskapuokin korotus nyt tätä viimeistä kyykkyä varten. Siinä ollaan ihan jo
kovatasoisessa raudassa nyt tähän luokkaan. Ja tässä ennakkoasetelmien perusteella näyttää siltä, että Pukkasta on ainakin 400 sitten, mikäli muut nostot onnistuvat. Hienosti kaikki tuomariani hyväksytty nosto Mirallekin. Ja sieltä jatkaa Tuuli ja Lohivuo, 160 tasaraha. Kankaanpää voimailijat. Ja Tuulia vaikuttaa olevan siellä kärkikahinoissa tänään mukana, että siellä Kankaanpään voimailijoiden nostaja on bronssille ennakkosuosikkina. No niin, mitä tahansa voi tietenkin vielä tapahtua, mutta sieltä tilanne näyttää nyt ja katsotaan, kun Tuulia selvittää tänne viimeisen jalkakyykkysen ja sieltä hyvä, tulee hyvä. Vahvan näköisesti. Paukkuu 160 ylös loppuasentoon ja nosto on kaikki tuomariäänin hyväksytty suoritus. Ja tankoon lastataan huikea 165 kiloa. Kyllä Leena Vatanen, tosiaan Kiuruveden urheilijat. Viimeiset ohjeet vielä tuli, että tarkasti ja hyvänäköinen oli tuo lasku, mutta sitten ei tuo paketti pysynyt ihan tarpeeksi tiukkana, jotta nosto oltaisiin voitu tuoda loppuun asti. Valitettavasti nosto epäonnistui tällä kertaa. Ja sitten 167,5 kiloa. Ja nyt Jonna Kettusella on sitten tässä näytön paikka. 167,5 kiloa äskeisellä nostokierroksella jäi valitettavasti punaisten lampujen alle. Ja nyt sitten kaivetaan tanko selkään kunnolla. Ja tällä kertaa tehtävänä on selkeästi ottaa se sieltä hyväksytysti ylös. Ja sieltä tulee! Ei, valitettavasti ei aivan riittänyt Pukku sitten vääntää sitä sieltä enää ylös. Mutta loppuun asti näytti siltä, että ihan mahdollisuuksien rajoissa tämä on, mutta tällä kertaa ei valitettavasti sitten raudat ihan ylös asti tulleet. Nyt pidetään 10 minuutin tauko ja sen jälkeen alkaa jälleen tämä 72 kiloisten ensimmäisen ryhmän penkkipunnerus. Ja tässä nyt sitten ennakkoasetelmat näyttävät tällä hetkellä siltä, että siellä on Jonna Kettunen näiden ennusteiden perusteella sitten ykkösenä ja Leena Vatanen löytyy sieltä sitten hopea suosikkina ja Tuulia Lohivuo tulee sieltä sitten kovasti perässä. Mutta tosiaan kaksi lajia jäljellä, että mitään ei ole vielä kiveä kirjoitettu. Että tässä tulee vielä jännittäviä hetkiä varmasti tässä 72 parissa. Ja jatketaan tosiaan vähän vajaa 10 minuutin kuluttua sitten penkkipunnerusosuuden parissa. Jälleen sitten seuraamaan tätä naisten 72 kiloisten kilpailua tänne klassisen voimanoston SM-kisoihin 2020. Ja aloitetaan sitten ensimmäisen ryhmän penkkipunnerruksilla saman tien. Ja sieltä Kristiina Kolmer ensimmäisenä nostajana 52,5 kiloa hänellä rautaa tangossa.
niin, ja sieltä Kristiina selvitti raudat onnistuneesti ylös, ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus sieltä ensimmäiseen penkkipunnerrukseen Kristiinalle, Helsingin Tarmon nostajalle. Ja Nina Mäkinen jatkaa 55 kiloa sitten. Nina Mäkinen edustaa Mypoweria. Ja siellä Harri Haakfors häärii huoltohommissa. Ja Ninalle on tanko valmiina, 55 kiloa avauspenkkipunnerruksessa. Nina selvitti kyykkysä puhtaan sarjan ja päätti kyykkysuorituksen 115 kiloon. Ja nyt sitten 5-5 lähdetään tää penkin kanssa liikenteeseen. Sieltä otettiin rauta ylös. Ja hyvältä näytti, 3-0 hyväksytty suoritus. Kolme valkoista lamppua sinne syttyy onnistuneen noston merkiksi. Heidi Soikkeli jatkaa samalla raudalla. Tampereen voimanostajat. Heidi siinä sivusi omaa enkkaa toisella kyykkynostollaan. Sinne tuli 105 tulokseksi. Ihan ei vielä ruuti riittänyt tuohon 110 sitten viimeisellä, mutta nyt sitten penkistä lähdetään 5-5 liikenteeseen. Haetaan täältä sitten kiloja pois. Ollaan kuitenkin hyvässä yhteistulosvauhdissa, kun ollaan kyykyssä omaa aikaa sivuttu. Sieltä vaan, kun otetaan varmat pois, niin päästään laittamaan lisää rautaa sitten tankoon seuraaville kierroksille. Ja näyttää kyllä hyvältä varmalta nostamiselta. Siellä 55 kiloa. Ja teknisesti hyvää suorittamista myöskin Heidiltä ja hyväksytty nosto kaikki tuomeri ääni. Hyvä Heidi! Ja sitten jatkaa Terhi Kiukkonen. Huittisten voimailijoista 57,5 kiloa. Siellä on huittisillakin hyvä edustus tässä 7-2 kisassa. Siellä on kolme nostajaa huittisista, mukaan lukien sitten Jonna Kettunen, joka on siellä kärkikahinassa. Mutta nyt sitten päästetään Terhi Kiukkonen irti ja katsotaan, miten tämä 5-7,5 aloituksessa liikahtaa. Noin, sieltä erittäin helpon näköisesti otettiin raudat ylös. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Terhille. Kristin Ahola sitten, mennään uudelle 10-luvulle tässä. 62,5 kiloa hänellä penkkipunneruksen aloituksessa. Ja Like on hänen seuransa. Siellä on tanko valmiina, siinä on sitten kahdella seuraavallakin nostajalla säilyy sama rauta tankossa. Sehän tasasta taistelua sitten heidän välillään tässä penkkipunneruksessa. Kristiina sieltä hakee huolellisesti kaaren kuntoon ja saa sieltä raudat käsille. Siinä näytti vähän nyt siltä, kyllä sieltä press-komment ottaisi tulla, mutta sitä vähän ehkä varastettu. Niin. Katsotaanpa mitä tuomarit sanovat. Kaikki tuomariääni hyväksytty nosto. Kyllä, vaikka se näytti siltä, että se olisi ollut niin sanottu tämmöinen touch and go -suoritus, niin koska press-komento sieltä kuitenkin tuli, niin sen mukaanhan tässä kuitenkin mennään. Aika kiireellä sai kyllä sen press-komennon siellä rinnalla.
mutta nostajahan vaan noudattaa tuomareiden antamia merkkejä ja ohjeita. Ja niillä mennään. Sinikka Takalo jatkaa. Sitten tästä tikkurilla kajastus ja 62,5 kiloa säilyy tangossa rautaa. Ja ei aivan lähde sieltä rinnasta. Ei ollut ihan ruutia sitä sieltä rinnasta irrottaa. Ehkä jos kaivaa vielä siihen seuraavaan asentoon hieman paremmin ja kovemmalla paineella sitten ottaa siihen rinnalle, niin se lähtee sieltä sitten nousemaan ja saa sitten vielä ojennettua sen loppuun. Sanna Puumala, N-Power, ja tangossa säilyy jälleen 62,5 kiloa. Ja siellä Nordic Powerin Matias Viiperi antaa viimeisiä ohjeita. No ja oli kyllä nopeuspenkkiä tuo aloitus. Erittäin, erittäin kevyt, että kyllä siihen tuohon tarvii melkein laittaa vähintään vitonen lisää. Tuossa vieressäni Tiina Voho juuri huomautti, että voisi laittaa kympinkin lisää melkein, ja on kyllä ihan samoilla linjoilla, että kymppi lisää melkein. Mutta jos laittaa ensin vitosen lisää ja sitten kympin lisää, niin siinähän on jo 15 kiloa sen jälkeen. Oli niin kevyt. Oli kyllä äärimmäisen kevyt. Sitten Nina Westerinen ja Like on myöskin hänen seuransa. Ja 6-7 puokki, katsotaan miten se irtoaa tässä aloitusnostolla. Siellä on hyvän näköinen asento. Ja aloituslupa tulee. Ja siinä oli myöskin kevyttä nostamista, että voitaisiin melkein tähänkin sanoa, että kymppi lisää. Seuraavaan katsotaan, minkälaisia korotuksia sieltä sitten tehdään. Seitsemänkymppiä lastataan tankoon, siirrytään uudelle 10-luvulle. Satu Koski. Satu on huittisten voimailijoiden edustaja myöskin. Ja tässä sivutaan myös omaa henkilökohtaista ennätystä nyt heti aloituspainossa jo. Että siinä ollaan kyllä hyvässä vedossa, mikäli pystytään ottamaan aloituspainon vaatimalla keveydellä jo vanha oma enkka pois sieltä. Ja kyllä se siltä näyttää, että kunnossa ollaan. Mahtavasti pysyi raiteilla niin sanotusti tuo nosto. Tuli justiinsa oikeassa kohdassa ja pysyi siinä vahvassa linjassa koko noston ajan. Hilla Latukka sitten jatkaa samasta raudasta. 70 kiloa. Ja Hilla Latukka on Tampereen voimanostajien nuorta polvea. Vuonna 2000 syntynyt. Ja tässä ollaan kyllä hyvinkin todennäköisesti seuraavalla kierroksella ennätys lukemissa, sillä 72,5 on hänen ennätyksensä. Ja 70 liikkuu kyllä siihen malliin, että varmasti mennään sinne ennätyksen tuolle puolen tänään, jos kaikki menee hyvin. 70 kirjoissa Hillalla. Hilla on tehnyt puhdasta sarjaa tähän mennessä. Kaikki kyykyt hyväksytty ja nyt ensimmäinen avaus penkkiinkin sieltä hyväksytystä ylös. Stiina Seppänen jatkaa 80 kiloa, eli siirrytään jälleen kerran sitten uudelle 10-luvulle ja sieltä vielä Salonvoimailijoiden Apostol tulee kohta perästä.
samalla raudalla. Katsotaan nyt, miten Stina Keurun Power Unionin nostaja selvittää tämän avauksensa 80 sitten osaltaan. Yes. Ja sieltä kannustusjoukot antavat vielä Stinalle viimeiset ohjeet, että varmat pois, ja niin se pitääkin näissä avausnostoissa ottaa varmat raudat sieltä pois kuleksimasta, niin saadaan peli avattua. Voidaan sitten korotella lisää vielä toiseen ja kolmanteen yritykseen. Ja sieltä aika komealla tekniikalla tuotiin raudat ylös. Vaivattoman näköinen nosto, 80 kiloa. Ja kaikki tuomariani hyväksytty nosto. Tässä on tässä 72 kilon sarjassa aika komea tuo Suomen ennätyslukema. Se on aika kova, koska se on tuon Emmet Törrösen nimissä. Sippo Varjarnan nostaja on sinne penkannut 125 kiloa tähän sarjaan. Siinä on ihan uskomattomat raudat kyllä. Mutta nyt katsotaan, mitä Anda Apostol selvittää 80 kiloa. Anda on Salon voimailijoiden nostaja. Siellä on raudat hyvässä alkuasennossa ja lähdetään tuomaan. Ja vähän meinasi ensin kiertyä tuonne toiselle puolelle, mutta saatiin hyvin paikattua ja tuotua raudat sieltä napakasti suorille käsille. Ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sieltä Andalle. Salon voimailijoiden nostajalle. Sitten meillä lähtee toinen nostokierros käyntiin. Kristiina Kolmer aloittaa toisen kierroksen. Ja laitetaan tankoon rautaa 55 kiloa. Sinne on laitettu 2,5 kiloa lisää tuohon avaukseen. Ja oma henkilökohtainen ennätysrauta ilmeisesti sivuaa tässä nyt sitten omaa ennätystä. Kyllä näin on. Katsotaan nyt sitten, että Kristiina selvittää Helsingin Tarmon nostaja, tämä 55 kiloa. Ja näin, 55 kiloa sieltä ylös. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Siellä tuomarit näyttivät tuomionsa korteilla. Tuli joku pieni fiba tuohon tuomarivaloon. Katsotaan, saadaanko sitä tuossa korjattua. Kolme valkoista. Sitten Nina Mäkinen jatkaa. Mypower. Ninalla on plakkarissa 55 kiloa onnistuneesti tuolta ensimmäiseltä kierrokselta ja nyt sitten 60 tässä toisessa. Sieltä uudelle 10-luvulle mennään tässä kilpailussa. Harri Haakfors siellä taustajoukoissa. Ja noin. Sieltä oikaisee raudat onnistuneesti ylös.
Ja nosto hyväksyttiin kaikin tuomariääni. Hei, soikkeli. Jatkaa Tampereen voimanostajista. Heidilläkin 60 aloituksessa. Ei kun tässä toisessa nostossa tänään vitonen laitettiin sinne lisää. Liikahti sen verran mukavasti se 55, että femma laitettiin lisää ja jatketaan sillä. Heidi on personal trainer ja lähihoitaja Tampereelta. Ja viime vuonna taisi olla ensimmäinen SM-kisa omat henkilökohtaiset ennätysraudat tässä, ja nyt valitettavasti tällä kertaa tuo rauta jäi kuitenkin välille. Tässä on silti vielä yksi kierros aikaa tuo rauta ottaa ylös. Saadaan sinne vähän kovemmalla paineella otettua se sieltä. Riittää se rauta, niin ihan mahdollista on tuo selvittää. Se näkee sitten kolmannella kierroksella, että mitä siinä tehdään. Siellä sitten tapahtuu. Niin. Sitten saadaan seuraava nostaja lavalle, eli Sinikka Takalo. Hänelle laitetaan 6,5 tähän toiseen nostoon. Ja tässä kävi nyt niin Sinikalla tuossa ensimmäisellä kierroksella, että tuo 62,5 kiloa meni siinä punaisten lamppujen alle, että nyt täytyy saada sitten nosto hyväksytysti ylös, mikäli haluaa tulokseen tästä kilpailusta. Vielä on tämä ja yksi yritys aikaa, mutta parempi se olisi nyt ottaa sitten pois, että ei käytä energiaa turhaan. Oi, ja oli kyllä komeen näköistä. Helppo nosto ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus. Ja siihen voi laittaa melkeinpä vähän isommankin korotuksen sitten, kun on enää yksi nostoyritys aikaa, että saadaan sieltä kaikki kilot ulos mitattua, kunhan se on sitten semmoinen tarkka korotus siitä huolimatta, että pitää olla tuntemusta nyt siitä omasta kunnosta sitten, mikäli haluaa ulos mitata siitä penkistä kaiken, kun siinä meni se ensimmäinen nosto valitettavasti vähän harakoille, mutta nyt on pääasia, että sieltä on tulos. Tuloskirjoissa penkistä päästään jatkamaan hyvillä mieli hommaa. Sitten Terhi Kiukkonen, henkilökohtainen ennätysrauta 62,5 kiloa hänellä käsittelyssä toisella kierroksella, ja sieltä aika vakuuttavasti sen selvittää. Ja hyväksytty nosto kaikin tuomari äänin. Sitten jatkaa Kristiina Ahola 67,5. Ahola edustaa myös Likeä. Ja tällä nostollaan sivuaa omaa henkilökohtaista ennätystään 67,5 kiloa. Sieltä haetaan hyvä asento ja otetaan raudat sieltä käsittelyyn. No ja sieltä tulee ylös. Ai, miten siinä nyt kävikään. Katsotaan, mitä tuomarit sanovat. Onnistuiko? Ei, valitettavasti varasti hieman tuossa rack-komennossa, että nostaja vei tanko telineeseen ennen kuin päätuomari oli antanut luvan sen sinne palauttaa. Ja tästä syystä nyt valitettavasti harmillisesti tämä muuten onnistunut nosto hylättiin. Sanna Puumala jatkaa N-Power
Nordic Powerin nostajalla 67,5 kiloa siellä tankossa rautaa. Ja henkilökohtainen ennätysrauta myöskin Sannalla tässä. Siellä nostajat on kunnossa, kun toisella kierroksella pistetään jo omat enkat sinne tauluun. Ja katsotaanpa sitten, kun siis Sanna selvittää. Ja kyllä oli komean näköinen. Komean näköinen nosto. Napsahti oikein siellä loppuasennossa. Oli sen verran kevyttä. Siinä voidaan laittaa ihan vielä kunnon korotus siihen seuraavaan. Kaikki tuomarieni hyväksytty nosto Sannalle. Sitten Satukoski, 72,5. Huittisten voimailijat. Ja Satulla on tanko valmiina siellä. Ja tässä on myös henkilökohtainen ennätysrauta sitten Satulla. 72,5. Satu keskittyy rauhassa nostoon ja hyödyntää tuon ajan, mikä on hänelle annettu. Siinä on aina nostajalla minuutti aikaa selvittää tuo rauta siitä hetkestä, kun kuuluttaja on kuuluttanut tankon valmiiksi. Siinä on hyvä aikaa sitten hioa asentokuntoon ja psyykata nostoa varten pääkuntoon. Ja sieltä lähtee tulemaan ja tulee loppuun asti. Tasaisesti tulee loppuun asti. Katsotaan, mitä tuomarit sanovat tästä. Ja nosto hyväksyttiin. Siellä syntyy uusi henkilökohtainen ennätys Satulle, 72,5 kiloa. Hilla Latukka jatkaa. Tampereen voimanostajat. 72,5 kiloa rautaa tankossa. Tampereen voimanostajien nuorempaa nostaja kantaa edustaa Hilla. Vuonna 2000 syntynyt nuori nostaja ja aika lupaavaa settiä oli jo tässä nähty. 130 kyykystä ja nyt 72,5 tästä penkistä aika kevyen näköisesti voidaan laittaa vielä ihan hyvä kunnollinen korotus siihen viimeiseen. Kaikki tuomarieni hyväksytty nosto, puhdasta sarjaa tehdään siellä. Kaikki nostot tähän mennessä, jokainen lavakäynti on onnistunut. Hillalla Nina Westerinen jatkaa tästä, 75 kiloa lastataan hänelle tähän toiseen yritykseen. Ja edustaa Like seuraa. Ja siellä on taustajoukoissakin voimaa. Anna Rantala siellä häärii. No niin, ja sieltä haetaan asento kuntoon. Saadaan hyvä kaari tuohon penkkiin, niin päästään ottamaan semmoista hyvästä kohdasta sitten. Ja sieltä alkulupa tulee. Ja noin punnerretaan ja napsahti oikein mukavasti tuohon loppuasentoon. Näytti puhtaalta nostolta kyllä. Ja on hyväksytty nosto kaikin tuomari äänin. Anda Apostol seuraavana Salon voimailijoista. Henkkarauta. Ja henkilökohtainen ennätysrauta 82,5 kiloa. Andalla tangossa. Sillä laitettiin 2,5 kiloa lisää. Äskeisellä 80 tuli ihan vakuuttavan näköisesti. Niin nyt nähdään, miten tämä 82,5 kiloa oma henkilökohtainen ennätys sitten saadaan sieltä selvitettyä. Äskeisen perusteella lupaa ainakin hyvää. Siellä hiotaan asentokuntoon. Ja noin napataan sieltä tankosuorille käsille. Noin, ja kääntää. Ei ihan valitettavasti loppuun asti ojentunut se.
näytti siltä, että olisi ikään kuin jäänyt tuonne rintalastan alaosan puolelle liikaa se, että ei saatu käännettyä sitten sinne ojentajalle kunnolla sitten siinä loppuojennusvaiheessa. Mutta tässä on vielä yksi nosto aikaa sitten Petrata tuo suoritus kuntoon. Saa nähdä, mitä siellä viimeisellä kierralla sitten tapahtuu. No niin, ja sitten tämän toisen nostokierroksen päättää Stina Seppänen, Keuruun Power Union, 85 kiloa. Eli femma lisää hänen aloitukseensa. Sieltä hierotaan kunnolla asento kaari kuntoon. Oi, ja sieltä tulee kyllä. Komeasti selvitettiin rauta ylös. Ojennettiin loppuun asti. Ja kyllä, kaikki tuomeriääni hyväksytty suoritus sieltä. Hyvä, teknisesti hyvä ja samalla vahvan näköinen suoritus Stinalle. Hän päätti tosiaan toisen nostokierroksen siinä. Ja sitten Kristiina Kolmer aloittaa kolmannen ja viimeisen kierroksen. Ja siellä on Kristiina, oletaanko valmiina? 57,5 kiloa. 2,5 kilon korotus vielä tuohon toiseen nostoon. Tasaisilla 2,5 korotuksilla ylöspäin. Ja sieltä lähtee, ei valitettavasti tällä kertaa ihan ylös asti tullut tämä. No niin, ja sitten meillä jatkaa Heidi Soikkeli. Tampereen voimanostajat 60 kiloa. Ja nyt on sitten Heidillä kova paikka tässä. 60 oma henkilökohtainen ennätysrauta ei äsken aivan sieltä lähtenyt, mutta nyt sitten lähdetään hakemaan sitä toisen kerran ja tässä on vielä tämä viimeinen yritysaikaa ottaa raudat onnistuneesti ylös. Ja sieltä haetaan asento kuntoon ja Heidille raudat sinne käsittelyyn. Katsotaan, onko nyt saatu petrattua sitten. No niin, ja sieltä... Ai, sinne aika alas kuitenkin tämä tällä kertaa. Ei saatu oikein sitä sellaista painetta sieltä pohjasta, että oltaisiin saatu rauta irtoamaan sitten rinnasta. Ehkä siellä pitää Heidin harjoitella tuollaisia pidempiä pysäytyksiä penkissä, niin saa siihen hyvää lähtöä siihen penkkiin sitten semmoista tempoharjoittelua. Ja näin niin saadaan voimaa sieltä pohjasta. Mutta nyt sitten Nina Mäkinen, MyPower, 62,5 kiloa. Nina on tehnyt puhdasta sarjaa, jokainen lavakäynti on onnistunut tähän mennessä. Ja nyt katsotaan sitten, miten vielä tuo 62 puokki tässä penkissä selvitetään. Että pokataanko tästäkin nyt sitten hyväksytty suoritus. Ei valitettavasti lähde ihan sieltä rinnasta irtoamaan tämä, mutta siitä voidaan, siellä on 60 kirjoissa kuitenkin, niin voidaan lähteä hyvillä mielin sinne maastamustohompiin sitten tämän jälkeen. Terhi Kiukkonen sitten 65 kiloa. Terhillä on tanko valmis.
henkilökohtaiset ennätyspainot myöskin Terhillä käsittelyssä, 65 kiloa. No ja sieltä se nousee. Rauta oli koko ajan hallinnassa ja semmoinen tasainen hyvä nosto sieltä. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus. Kristiina Ahola seuraavana vuorossa 67,5 kiloa. Kristiinalla tanko lastettu valmiiksi. Ja nyt edellisellä kierroksella tuo 6-7-blokki meni hylsyyn. Mutta tässä on vielä tämä nostoaikaa ottaa se hyväksytysti sieltä matkaan. Katsotaan, onnistuuko Kristiina nyt tsemppaamaan tiukat raudat sitten ylös. Ei sieltä valitettavasti ei maltettu kuunnella sitä komentoa alhaalta ja sitten oli vielä pikkusen muodostui liian painavaksi tuo rauta tuossa rinnalla. Ihan ei tullut hyväksyttyä nostoa sieltä. Ja Sinikka Takalo 67,5 kiloa. Siellä Sinikka ensimmäisellä kierroksella jäi tuo 6,5 punaisten lamppuja alle ja sitten toisella kuitenkin otettiin aika kevyen näköisesti ylös se, niin laitettu pitonen lisää nyt tähän vielä 6,7,5 saadaan tästä nyt sitten tällä viimeisellä kierroksella tulokseksi. Ja sieltä tulee, oi siihen voinut vähän enemmänkin vielä pistää. Mutta siinä on tietenkin toi, että kun se avausnosto hylätään, niin sitten tulisi aika kohtuuttomia korotuksia siinä yhdelle nostolle, jos siihen pistäisi oikein niin kuin isot raudat, se aina vaatii kattia ja päätä. Ei ole niin yksinkertaista, mutta pääasiat saatiin nyt toi 6,7,5 sieltä ylös, niin on hyvä rauta, mistä jatkaa sitten tuohon maastavetoon. Ja Sanna Puumala 70 kiloa. 70 tasaraha sieltä. Sannalle matkaa vielä. 6,7,5 viime kierroksella onnistui. Ja oli aika komea nosto. Ja nyt vielä otetaan sitten 2,5 kiloa siihen päälle lukoksi. Ja sieltä tulee vahvasti. Mutta vähän pääsi harmittavasti ehkä nuo kyynärpäät leviämään tuossa liian aikaisessa vaiheessa, niin se johti siihen, että tanko oli sitten tuossa noston keskivaiheella sellaisessa asennossa, josta sitä on vähän hankala päästä enää työntämään sieltä ylös. Satu Koski jatkaa 75 kiloa. Viimeisellä nostokierroksella Satu lähtee hakemaan vielä 7-5 ja 7,5 on jo hänellä kirjoissa toiselta kierrokselta. Ja Satu Koski on tässä ennakkoasetelmissa, nyt näyttää tuommoista 3,30 se alkaa olla kelpo rauta jo sitten, kun lasketaan noita yhteistuloksia. No niin, lähti ihan hyvin sieltä, mutta sitten vähän hyytyi tuohon välille se, mutta 7,5 siellä on kirjoissa yhtä kaikki. Saa tulla huittisten voimailijoiden Satu Koskella. No niin, Hilla Latukka sitten. Tampereen voimanostajista jatkaa. Siihen on laitettu pitonen lisää vielä. Edelliseen oli sen verran kevyen näköinen kyllä, että juu, toi vitonen nyt ainakin on sitten hyvä korotus tähän vielä viimeiseen suoritukseen. Saadaan sieltä hyvä nosto vielä viimeiseen penkkiin. Ja komeita sarjaa on Hilla tehnyt, puhtaita nostoja pelkästään tähän mennessä. Ai, ja ihan ei lähtenyt sieltä rinnasta nousemaan.
tämä 7.7.5. Mutta siellä 7.2.5 hänellä kuitenkin hyväksytysti kirjoilla ja sitten päästään maastavedon kimppuun kohta puoliin. Nina Westerinen jatkaa ja hypätään uudelle 10-luvulle jälleen 80 rautaa tankoon. Ja hänen seuransa on Like. Ja viitonen laitettu lisää sinne. Ensin mentiin tuohon toiseen nostoon 7.5 korotuksella, nyt vielä pistettiin femma siihen päälle. Siinä on ihan komeat raudet, jos tämä nosto sieltä onnistuu ja hyvin hierotaan asentokuntoon. Noin saatiin raudat suorille käsille. Ai. Sieltä meidättiin vähän merkissä varastaa, eikä se oikein lähtenyt sieltä rinnasta kunnolla nousemaan, mutta siellä kuitenkin 7.5 kirjoissa on. Sitten Anda Apostol, Salonvoimailijat, 8.2.5. Äsken sama rauta valitettavasti epäonnistui, nyt sivutaan jälleen henkilökohtaista ennätystä tässä. Katsotaan miten Andalla tämä viimeinen nosto sitten onnistuu. Saako Anda kasattua vielä paketin tähän viimeiseen 8.2.5 sitten? No niin, Anda! Nyt sitten tilanne vaatii pientä kannustusta täällä kisakatsomon puolella. Ja siinä otettiin kyllä ilman tuota merkkiä valitettavasti tämä. Täytyy katsoa. 2-1 hylättiin tämä nosto. Se oli aika tämmönen touch and go -meininki siinä. Oli tietenkin jännitystä ja tuota, raudan määrä kuumotti siinä määrin, että se piti saada sieltä rinnalta niin kuin heti miten pojesi ja tuomari ei aivan kerennyt sen merkkinsä kanssa siihen hommaan mukaan. Sitten Stiina Seppänen päättää sitten tämän ensimmäisen nostoryhmän penkin osalta. 8.7.5. Siellä pistetään asento hyvin kuntoon ja otetaan raudat sieltä käsille. Tässä on vielä 2.5 kilon parannus tuohon äskeiseen 8.5, jonka hän otti tuolla toisella nostokierroksella. Ja ihan ei lähde sieltä rauta matkaan rinnasta valitettavasti Stiinalla tällä kertaa, mutta sitten siirrytäänkin tuohon toiseen nostoryhmään. Päästään sitten taas tämän toisen ryhmän jälkeen paremmin jyvälle siitä, että mikä tämä 7.2. tilanne tuon penkkipunneruksen jälkeen todellisuudessa on. Siellä on kova kärkikolmikko, Kettunen, Vatanen ja Lohivuo tietenkin siellä. Mutta se todellinen järjestys tietenkin selviää sitten vasta kun penkit on penkattu ja kun menot on vedetty. Tuosta pientä spekulaatiota tietenkin uskaltaa jo tässä vaiheessa antaa. Heini Müller aloittaa tämän toisen ryhmän penkkipunneruksen 70 kilolla. Heinillä Joensuun punttipoikien nostajalla oli tuossa Kyykysä puhdas sarja. 3 hyväksyttyä nostoa. Katsotaan jatkuuko penkissä sama linja sitten Heinillä. Noin saadaan aloituslupa ja kyllä on komeeta. Komeen näköistä penkkaamista hyvällä tekniikalla ja
hyvällä nopeudella sieltä selvitettiin avaus. 7 kiloa, kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Venla Tolvanen jatkaa Team 365 ja häntä seuraa sitten Tanja Petman sieltä Ylöjärven ryhdinnosta ja samalla raudalla 70 kiloa mennään tässä 70 vielä tässä ensimmäisellä kierroksella. Saadaan raudat sieltä tassuille ja aloituslupa. No ja tuodaan hallitusti ylös. No niin, ja sitten Tanja Petman Ylöjärven ryhti. 70 myöskin Tanjalla aloituspaino. Katsotaan miten Tanja sitä käsittelee. Oli puhdas sarja Tanjallakin kyykyssä, kaikki nostot hyväksytty. Oi. Hyvää tangon liikettä ja hallittua tekniikkaa oli kyllä oikein hyvä nosto. Oikein hyvä nosto ja kaikin tuomari äänin hyväksyttiin. Siellä on Tanjakin hyvässä yhteistulos vauhdissa. Siellä näyttää tämä ennakkoennuste sitten 3-3-5, mikäli tässä nostot onnistuu. Maastavedon aloitus tulee, niin se on, ollaan jo semmoisissa kiloissa. Sitten tietenkin sitä vielä siitä parannellaan rutkasti. Noilla vedon viimeisellä kierroksella Laura Mäki nyt sitten 7,5 Cologin pois. Ja sieltä lähtee, olipa se nopeuspenkki ja se 7,2 puokki. Kevyt aloitus, niin kuin pitääkin, siellä Risto Mäki on tyytyväisenä huoltajana seuraa tätä vahvaa suorittamista. Ja Mira Lahtinen jatkaa. Kahdeksan kymppiä lastataan jo tähän, mennään sitten uudelle kymppiluvulle siinä. Ja siinä ollaan hyvässä vauhdissa, kun aloitusraudassakin 80. Ja tässähän ennakkoennustus Miralle lupailee 400 puhkasua kyllä, jos tässä kaikki menee nyt hyvin. Siinä on kovat raudat. Katsotaan, miten 80 taittuu tässä aloituksella nyt Savonlinnan Jyryn nostajalla. Noi, kato, kun se oli helppoa. Oli kyllä aivan käsittämättömän helpon näköinen nosto. 10 lisää melkein voisi laittaa. Ja hyväksytty suoritus tosiaan. Kyllä se vaatii 10 lisää melkein. Sitten Merikallio, Merikarvien voimailijat, jatkaa hänellä myöskin aloitusrauta 80. Katsotaan, selvittääkö Meri yhtä kevyesti raudat ylös kuin siinä äsken liikahti. Sieltä tasaraha 80 käsittelyyn ja Meri ottaa kovat paineet sinne ja oi, se lähtee tulemaan. Ihan ei ollut yhtä kevyt kuin se äskeinen 80, mutta näytti ihan hyvältä nostolta kuitenkin ja siellä tuomarit varmaan ovat kanssani samaa mieltä. Nosto hyväksyttiin kaikin tuomariäänin.
saa nähdä, mitä siihen sitten Meri laittaa lisää. Mennäänkö kahdella ja puolella vai uskaltaako laittaa vitosen? Susanna Oikari, 80 kiloa. Karstulan Kiva. Ja Oikarikin on kovassa yhteistulosvauhdissa kyllä tänään, että siinä varmasti nakutellaan sitä 400 tuntumaa yhteistulosta ylikin. Ja komeasti selvitettiin 80 ja nosto hyväksyttiin. Kaikki tuomari jäänyt. Jonna Kettunen sitten huitti sitten voimailijat. Ja huitti sitten Kettunen. On tässä ennakkosuosikkina tässä vaiheessa peliä. Ja sieltä on tulossa Vatanen kovasti vielä ja Lohivuo tietenkin perästä, mutta nyt katsotaan, miten Jonna selvittää tuon 87,5 aloituksen. On siellä. Oi, aika komeasti tuli kyllä. Siellä Jonnan tulos tulee ainakin 9 alkamaan tuossa. Sitten kun penkki on taputeltu, mutta tässä voi vielä kaikenlaista tapahtua. Tuulia Lohivua jatkaa sitten 95 kiloa kankaanpään voimailijoiden Lohivuolle. Tuulia on saavuttanut paljon junioreiden puolella ja nyt sitten ollaan tultu tänne avoimeen näyttämään, miten hommat hoidetaan. Siinä annetaan vielä viimeiset ohjeet tuolle lavamiehistölle ja käsilleantajalle, miten se tanko kuuluu sinne käsille antaa. No ja kyllä se oli komea. Ei se painanut yhtään mitään. 95 siellä kirjoissa Tuulialla hyväksytysti. Sieltä Tuulia saattaa väläyttää melkoisen tuloksen tänään tuon perusteella. Ja vielä on maastameto sitten jäljellä. Leena Vatanen, Kiuruveden urheilijat, 97,5. Ja Leenalle on taanko siellä valmiina. Siinä on kyllä kova aloitus penkissä. Saa nähdä, mennäänkö uudelle 100-luvulle tänään sitten tuolla Vatasella. Joo, ja mennään kyllä, siellä ollaan yli satkun kunnossa, ollaan riippahasti. 97,5 liikkuu niin ketterästi, että teille ei oikein hyvä. Vatanen on kova haastaja tuossa nyt sitten, kun ajatellaan tämän sarjan herruutta. Sitten aloitetaan uusi nostokierros. Venla Tolvanen tulee sen meille aloittamaan. Team 365 Tolvanen on pyytänyt 72,5 kiloa tähän toiseen nostoyritykseen. 70 otettiin hyväksytysti tuossa ensimmäisellä kierroksella ja nyt sitten 2,5 lisää. Siellä haetaan huolellisesti asento. Ja tanko on suorilla käsillä ja sai aloitusluvan sieltä. Katsotaan, miten se taittuu. Katsotaan, mitä tuomarit sanoo sitten tästä. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty nosto.
kyllä tuomari äänellä ennen. No niin, ja sitten Heini Müller jatkaa Joensuun punttipojat, ja siinä on oma henkilökohtainen ennätysrauta, 75 kiloa tankossa. Laitettu vitonen lisää. Ensimmäisellä kierroksella 70 selvitettiin kunnialla ylös, ja nyt sitten lähdetään tuota 75 hakemaan vielä tällä toisella kierroksella. Siihen lasketaan asento lyödään lukkoon ja otetaan tanko rinnalle. Ja oli vakuuttavan näköinen suoritus kyllä. Eiköhän tuomarit ole tästä yksimielisiä, että se on hyväksytty nostoja kyllä vaan. Kaikki tuomaria niin hyväksytty suoritus Heinille. Niin, Tanja Petman sitten jatkaa tästä. Ja näyttää siltä, että Tanjakin menee sinne 3.40 paremmalle puolelle tänään tuossa yhteistuloksessa ja todennäköisesti yli 3.5 menee, mutta katsotaan nyt, miten toi se 5 tottelee. Siinä on se 70 aloituksessa. Oli aika hyvän näköinen nosto noin tekniikkaa ajatellen. Ja siinä huolellisesti valmistaudutaan tähän 75 ja pistetään se, hierotaan se asento sinne kuntoon. Katsotaan, miten siinä sitten käy. Ja sieltä tulee vielä varman näköisesti nosto ylös. Hyvä nosto! Ja Ylöjärven ryhdin Petman saa sieltä itselleen kirjoihin 75 kiloa. Hyväksytysti kaikki tuomari ääni. No niin, Laura Mäki. Ecology Boys, ja nyt ollaan omissa henkilökohtaisissa ennätysraudoissa, 77,5 kiloa tässä toisen kierroksen nostolla. Päästään ennätystalkoisiin. 72,5 noin valkoisten lampujen alle tuli sillä ensimmäisellä kierroksella. Ja nyt sitten vitonen lisää. Ja vähän lähti kaatumaan naamalle liikaa tuossa ihan alussa, niin ei ihan saanut sitä sieltä kangettua sitten ylös enää valitettavasti. Mutta tässä on vielä yksi nostokierros aikaa tässä ryhmässä sitten näitä tilanteita paikkailla ja petrata. Meri Kallio, Merikarvian voimailijat jatkaa. Ja 85 tällä kierroksella. Pari nostajaa meneekin jo sitten tuonne satkun paremmalle puolelle. Ja tässä lähestytään kovasti sitä maagista lukemaa koko ajan. Ja Merikallio näyttää nyt sitten, miten 85 liikkuu. Pemma laitettu lisää tuohon. Oli se 80 aika kevyt ensimmäisellä kierroksella. Että tuo oli ihan oikea ratkaisu kyllä tuo vitosen korotus siihen. Sieltä otetaan raudat suorille käsille ja noin, sieltä tulee vahvan näköisesti punnertaa. Vahvasti kyllä käytti Meri noita punnerruslihaksia tuossakin nostossa. Femma lisää, eikä näyttänyt painavan missään. Katsotaan mitä siihen seuraavaan sitten, mennäänkö tuolla samalla linjalla vai mitä siinä sitten tehdään. Kyllä siinä varaa vielä on korotellut. Oikari. Susanna Oikari sitten jatkaa Karstulan kiva, 85 kiloa hänelläkin rautaa. Ja Femman korotuksella mennään myöskin tähän toiselle kierrokselle. Ja sieltä ei ihan lähtenyt kunnolla siinä. Oikeastaan tuossa laskussa jo jäi mielestäni kyynärpää hieman liikaa tuonne sivulle. Se aiheuttaa sen, että sitten kun sitä lähdetään sieltä rinnalta tuomaan ylös, niin kun se on vähän sieltä inahtanut sieltä rinnasta, niin se on sellaisessa kulmassa, että sitä on vaikea kangeta sieltä niillä vahvoilla lihaksilla ylös. Siinä kun vähän saa tuota kyynärpäällä ohjattua sitä nostoa enemmän, työnnettyä kyynärpäätä, vedettyä kyynärpäätä sisään kylkiä kohti, niin saadaan aikaiseksi parempi nostolinja. Mutta
Yhtä kaikki nyt jatkaa Mira Lahtinen, Savonlinnan Jyry. Kymppi on laitettu lisää. 90 kiloa on rautatangossa tässä toisessa nostossa. Siellä on kuunneltu mun ohjeita ihan selvästi. Ja joo, kyllä se oli suhteellisen kevyt tämä kymppi lisää myöskin. Että eiköhän siihen voitaisiin melkein toinenkin kymppi laittaa lisää vielä. Tai sitten joku maltillisempi korotus, mutta siltä näytti, että varoja on joka tapauksessa. Siellä on yksi kierros vielä käyttämättä. Katsotaan, mitä siihen keksitään. Jonna Kettunen sitten 9,5. Huittisten voimailijoiden Kettunen on tässä nyt sitten tällä hetkellä vielä vahvana ennakkosuosikkina. Sieltä Vatanen ja Lohivuo tulevat kovasti vielä kintereillä. Tällä hetkellä näyttää siltä, että Kettunen on sarjan ennakkosuosikki ja kankeaa 9,5 sieltä ylös. Ja hyvän näköinen nosto oli, mutta siinä sai hieman jo punnertaa. Katsotaan, mitä keksitään viimeiselle kierrokselle, että lähdetään kohdalleen 9,5 vielä sitten sieltä lukoksi tähän. Vai miten toimitaan, mutta Tuuli ja Lohivuo jatkaa nyt sitten tasarahalla 100 kiloa. Tuulia on nyt sitten ensimmäinen, joka tässä painoluokassa väläyttää meille tuon kolminumeroisen lukeman sitten tankoon tässä penkissä. Sieltä annetaan ohjeet jälleen. Ja Tuulia sivuaa tässä omaa henkilökohtaista ennätystä 100 kiloa. Mikko Ronkaiselle annetaan ohjeet tankoon antamisesta käsille vielä siinä. Että saadaan tarkasti se tanko siihen alkuasentoon, siihen missä se kuuluu olla. Noin, saatiin edulliseen paikkaan se 100 kiloa ja sieltä se tulee kyllä vahvan näköisesti ylös, että kyllä nyt ollaan ennätyskunnossa ihan selkeästi tänään. Siinä sivuttiin ennätystä ja seuraavalla lähes vääjäämättä rikotaan sitten oma henkilökohtainen ennätys. Ja tuomarit osoittavat korteilla, että nosto on hyväksytty kaikin tuomari äänin. Sata 2,5 lastetaan seuraavaksi tankoon Leena Vatanen Kiuruveden urheilijoista. Vitonen lisää on todennäköisesti ollut ihan hyvä ratkaisu ja siivutaan myöskin henkilökohtaista ennätystä nyt Vatasen toimesta. Ja nyt ollaan hyvässä yhteistyössä myöskin, kun tämä saadaan tältä. Joo, se oli ihan läpihuuto juttu. Tämä sivuaminen tässä vaiheessa sitten päästäänkin seuraavalla kierroksella jo tekemään oma henkilökohtainen ennätys. Ja nyt sitten päästään aloittamaan uusi nostokierros. Ja sen aloittaa Venla Tolvanen, 75 kiloa. Viimeistä nostokierrosta viedään nyt penkissä sitten. Tässä nähdään paljon tiukkoja nostoja ja paljon uusia henkilökohtaisia ennätysyrityksiä. Selvitetään sitten tuo lähtöasetelma maastavetoa varten. Ja monen mielestähän se maastaveto on se kohta, missä sitten kilpailu varsinaisesti saadaan alkamaan. Ja sieltä lähtee tulemaan 75 kiloa. Ei valitettavasti tällä kertaa ihan oikeine sitten ylös asti. Ei saatu ihan ojentajaa ehkä mukaan siihen nyt juuri tällä kertaa. Valitettavasti nosto epäonnistui. Sitten Laura Mäki jatkaa. Joo.
niin, 7.5 Lauramäellä Rautatangossa. Edellisellä kierroksella valitettavasti tämä 7.5 jäi punaisten lamppujen alle. Ei riittänyt ihan paukut tuossa kakkosnostolla. Tähän katsotaan, että onko nyt sitten analysoitu hommaa tuossa taustalla ja katsottu, että mistä kiikastaa ja saatu sitten homma korjattua tähän kolmanteen. No ja sieltä tulee. Tuotiin ylös asti tällä kertaa kyllä ja katsotaan vielä, mitä tuomarit siihen sanovat. Jes, ja hyväksytty nosto sieltä ja siellä huoltaja Risto Mäki myöskin tyytyväisenä tästä nostajan suorituksesta. Ja Tanja Petman jatkaa samaa rauta 7.5. Tanjalla on ollut puhdassarja, että siellä on, pohjalla viisi onnistunutta nostua. Kaikki kyykyt ja kaikki penkit tähän mennessä ovat onnistuneet. Ja nyt otetaan sitten vielä tästä 7.5 kotiin viemisiksi onnistunut penkkipunnerus suoritus. Se äskeisen perusteella pitäisi olla ihan otettavissa sieltä. Sieltä hyvää tekniikkaa ja hiertaa asentokuntoa. Oi, ja hyvä paine siihen otettiin. Ja mut valitettavasti jäi siihen kellumaan sitten ihan siihen rinnan tuntumaan tuo tanko. Oli vähän pikkusen liikaa tällä kertaa tuo 7.5. Heini Müller jatkaa. Joensuun punttipojat 80 kiloa. Lastaa hänelle rautaa. Katsotaan sitten, miten Heinillä lähtee tämä 80. 75 oli äsken suhteellisen iisin näköinen. Ja Heinillä on tähän mennessä puhdas sarja, että siellä on hyväksytty tähän mennessä jokainen nosto. Ei, ja valitettavasti se lähti sieltä ohjautumaan heti tuon presskomennon jälkeen vähän liikaa tuonne kaulalle. Sieltä se on vaikea enää punnertaa ylös, jos se on liian ylhäällä siellä ylärintassa tai kaulalla. Susanna Oikari sitten 85 kiloa. Toiselta kierrokselta valitettava hylsy pohjalla tästä 85. Nyt kuitenkin vielä tämä nosto on aikaa ottaa hyväksytysti raudat ylös. Ja valkoisten lamppujen alle. Katsotaan, miten siinä onnistutaan tällä kertaa. Ja sieltä lähtee. Ei valitettavasti tällä kertaa aivan tämä nosto tullut ylös asti. Ei lähtenyt ihan sieltä rinnasta. Taas tuli pikkusen ylärintaan ja lähti ne kyynärpäät sieltä hieman sitten sivuille liian aikaisin. Merikallio, Merikarvian voimailijoista jatkaa 90 ja mennään sinne seuraavalle 10-luvulle. Paukutellaan se penkki. Äskettäin näytti ihan hyvältä, että kyllä tuossa varmaan hyvät chanssit on tämä sieltä napata hyväksytysti ylös. Siellä huoltojoukoista vielä annetaan viimeiset ohjeet, että ottaa hyvät paineet tähän. Ja sieltä lähti napakasti rinta toimimaan ja se noston alkuvaihe näytti hyvältä, mutta sitten se pysähtyi valitettavasti siihen heti sen alun jälkeen. Ihan ei tällä kertaa voimat riittänyt 90, mutta varmasti jo seuraavissa kisoissa sitten näyttää muuten sen verran lupaavalta. Sitten jatkaa Miira Lahtinen 95 kiloa,
Mirallakin on puhdas sarja tuossa alla. Kaikki nostot tähän mennessä onnistuneet. Ja noin, sieltä lähtee komeasti. Komeasti selvitettiin vielä 95 tähän viimeiselle kierrokselle. Kaksi nostoa jäljellä enää tässä penkkipunneruksen osalta. Ja molemmat näistä nostoista menevät sitten tuon maagisen 100-luvun toiselle puolelle. Ja siinä on sitten Tuulia Lohivuo ensimmäisenä 102,5. Jälleen kerran annetaan ohjeistusta käsille antoon. Siellä vielä viimeiset ohjeet. Ja äsken tuo satku näytti kyllä siltä, että siinä on tuota, tähän löytyy varat ainakin Tuulialla. Veto sitten ratkaisee, mitenkä tässä kaiken kaikkiaan käy, mutta nyt katsotaan, kun Tuulia vielä ottaa aika kevyen näköisesti tuo 102,5, että siihen olisi voinut saada siihen viimeiseen vielä pikkusen enemmän, kun sitä rautaa tulee komeasti suoritus. Kaikki tuomarien hyväksytty nosto. Ja sitten meillä on jäljellä vielä Leena Vatanen kiuruvedeurheilijoista. Vatanen on tuolla kärkikahinoissa tänään aivan varmasti mukana 72:ssa ja lupailee kovaa yhteistulosta tällä hetkellä. Tuo prognoosi täällä vaikuttaa siltä, että mennään tuonne 450 paremmalle puolelle aivan varmasti. 7,5 kiloa nyt tässä viimeisessä. Kohta nähdään, miten siellä saadaan raudat matkaan. No ja nyt ei aivan tämä 107,5 vataselta enää taittunut, mutta siellä hyvä 102,5 on plakkarissa tämän penkin osalta. Siellä on hyvät kilot tallessa penkissä. Ja edelleen nyt sitten penkkipunneruksen päätyttyä tilanne näyttää siltä, että ennakkosuosikkina Jonna Kettunen huittisten voimailijoista, Vatanen siinä kakkosena ja sieltä seuraa Tuulia Lohivuoa perästä sitten, että tuossa saattaa tulla kyllä kovaa taistelua noista kärkisijoituksista vielä. Sieltä Mira Lahtinenkin tulee kovasti. Savonlinnan Jyryn Seija. Nostaja. Veto sitten ratkaisee, miten ne sijoitukset sieltä todellisuudessa Seija. Pelautuvat ulos. 10 minuuttia sitten vielä tuohon maastavedon alkuun. Sieltä alkaa tämä 72-kiloisten ensimmäinen ryhmä. Pääsee sitten tekemään nämä maastavetosuorituksensa. Pysykää kanavalla. Päästään sitten tähän jännittävimpään osuuteen kilpailussa. Kiitoksia. Ja tervetuloa kotiyleisöllekin takaisin sitten seuraamaan tätä 72-kiloisten naisten maastanosto-osiota näissä klassisen voimanoston SM-kilpailuissa. Ja tosiaan painoluokka on jaettu kahteen ryhmään ja ensimmäisen ryhmän vedot tästä lähtee ihan näillä näppäimillä liikenteeseen. Ja maastavedon meille avaa Stina Sepp. Hänen sitten Keuruu Power Union, hänellä aloitusrautana 120 tänään. Tanko on siellä valmiina ja saadaan peli avattua Stinalle.
ja siellä haetaan tuota leveä sumo-asento sinne ja näköjään hierotaan sormilukkokin siihen tankoon. Sitä on nyt, se on yleistynyt huomattavasti tuo peukalolukon käyttäminen tuossa maastonostossa. Se sillä saa kyllä hyvän otteen tankosta ja saa sitten pidettyä tuon selän ilman mitään kummempia kiertoja, kun tuo ristiote tuppaa joskus vähän kiertämään sitä lantiota. Se on erittäin oivallinen tapa ottaa tankosta kiinni ja sieltähän se 120 heilahtaa kuin heilahtaakin ylös. Kaikin tuomariääni hyväksytysti Stiinalle. Sitten jatkaa Heidi Soikkeli, Tampereen voimanostajat ja aloituksessa myöskin tämä 120 kilo. Siellä penkissä jäi Heidille tulokseksi tuo aloitus 5-5 ja kyykössä sivutti oma enkkaan 105. Katsotaan nyt sitten, mitä vedossa käy. Sieltä vakuuttavan näköisesti nousee tämä 120 Heidillä avauksessa. Ja sieltä on nyt sitten netottu yhteistulos tästä kilpailusta. Tällä hetkellä 280. Vauhtia. Kyllä vain. Ja Sanna Puumala sitten tulee puolestaan selvittämään avausmaastavetoa. 125 kiloa. Siinä tosiaan Soikkelilla, kuten Puumalallakin, nähdään tätä perinteistä maastavetotyyliä, jossa vedetään niin sanotusti ulkokautta, kädet tuossa reisien ulkopuolella. Niin sanottu kapea maastaveto. Ja se näyttää Sannallakin kulkevan. 125 selvitettiin kevyesti ylös. Kaikki tuomarien hyväksytty nosto. Sinikka Takalo sitten jatkaa tikkurilla kajastus. 127,5 on Sinikalla avauksessa rautaa. Sieltä lähtee veto käyntiin ja aika komeasti liikahti tuo 127,5 kyllä ja hyväksytty nosto. Anda Apostol, salovoimailija, 130 kiloa, jatkaa sitten tästä. Taas siirrytään uudelle 10-luvulle. Ja sieltä Anda lähtee selvittämään. Ja hieman vielä käyttää jalkoja tuossa tästä hyvä aloitus. Märällä pyyhkeellä, niin saa vähän pitoa paremmin tuohon jalkapohjaan. Tuota leveää maastavetoa varten. Sieltä keskitytään ja haetaan tuo alkuasento kuntoon. Jotta saadaan sitten mahdollisimman hyvin selvitettyä sieltä romut ylös. Noin, ja 130 tulee loppuasentoon. Hyvä. Ja nosto hyväksyttiin. Siinä tuli semmoinen pieni kaksivaiheisuus, mutta tanko ei kuitenkaan liikkunut alaspäin siinä välissä. Eli hyväksyttiin kaikin tuomariäänin. Vielä kun saa tasapainon pidettyä siinä polven jälkeen paremmin, niin tulee sutjakkaammin se loppuasento sieltä. Kristiina Ahola aloittaa myöskin 130. Noin, se löytää tankotiensä sinne loppuasentoon. Ja nosto hyväksyttiin myöskin kaikki tuomari ääni. Satu Koski jatkaa. 130 myöskin hänellä avauksessa. Noin.
sieltä selvitettiin ruumut ylös. Ja nosto hyväksyttiin kaikin tuomariäänin. Niina Mäkinen jatkaa. Hänellä 132,5 aloitusrauta. Niina Mäkinen on Mypowerin nostajia siellä Harri Hagfors taustajoukoissa. Siellä haetaan kunnolla happea ja otetaan hyvä asento siihen ja vedetään rauta sinne loppuasentoon. Eli kevyen näköistä, niin kuin pitää aloitusrauta ollakin. 132,5 on siis selvitetty hyväksytysti kaikin tuomariäänin. Ja Nina Westerinen jatkaa. Like-seuran edustaja. 132,5 myöskin tangossa rautaa. Ja sieltä selvittää myöskin Westerinen raudat ylös. Kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus. Huittisten voimailijoiden Kukkonen jatkaa tästä 103,5. Tässä nämä maastonostokierrokset liikkuvat äärimmäisen kovalla vauhdilla kyllä. Siellä on levymiehillä hyvä lämpö päällä jo, niin saadaan limput vaihdettua alta aika yksikön. Äskenkin huomasin sen tuolla, että siinä ei paljon nokka tuhisu noiden maastavetokierrosten välillä kyllä. Katsotaan miten Kiukkonen sitten. Terhi Kiukkonen selvittää tämän 103,5 aloituksensa. Ja kyllä vain huittista voimailijoiden nostaja sai hyväksytyn noston sieltä aikaiseksi. Kaikin tuomari ääni. Hilla Latukka jatkaa 140. Hänellä aloituksessa nuorella Tampereen lupauksella on heti kättelyssä kovat raudat maastonostossa. Tampereelta ja selvittää ylös, mutta siinä pieni notkahdus tuossa lopussa kävi ja sitä vasten sitten nosto valitettavasti hylättiin. Kaikki tuomarit olivat yksimielisiä tästä, että tapahtui tämmöinen tangon alaspäin suuntautuva liike siinä. Mutta monesti tämä ongelma ratkeaa sillä, että pistää pikkusen lisää rautaa, niin sitten sitä ei tarvitse heilutella siellä yläasennossa enää sitä tankoa edes takaisin. Mutta ehkä kuitenkin sitten otetaan vaan tarkemmin tuo sama rauta tuossa seuraavalla, ettei lähdetä riskeeraamaan suotta. Kristiina Kolmer, Helsingin Tarmo, jatkaa 150. Sieltä tulee 150 kiloa hyvää loppuasentoa ja siinä Kristiinallakin hyvät välitykset tuota maastavetoa varten. Kyllä loppuasennossa komeasti se tanko jää siihen puoleen reiteen. Ei tarvitse vetää sinne ihan lantioon asti sitä tankoa loppuasennossa, että käsien pituus on sellainen sopiva tuohon perinteiseen maastonostoon. Stiina Seppänen sitten lähtee aloittamaan meille jo toista nostokierrosta tässä meidän ensimmäisessä nostoryhmässä. Ja tässä näiden maastavetokierrosten välissä aina harjataan tanko.
jotta saadaan nostajat niin sanotusti aina kierroksittain samalle viivalle sen suhteen, että siinä tangossa ei ole mitään ylimääräistä talkkia tai magnesiumia tai vastaavaa. Kolmannella kierroksella harjataan tanko sitten jokaisen nostoyrityksen jälkeen erikseen. Mutta Stina Seppänen päästetään irti ja siellä jälleen hierotaan sormilukko kuntoon sinne peukkulukolla kiinni ja sitten haetaan lantioa alaspäin vähän tuonne sumoon ja sieltä se tulee kyllä komean näköisesti liikahti 130 ja siellä tuomarit ovat yksimielisiä siitä, että hyväksytty nosto oli kaikki tuomariäänin 3-0. Ja Heidi Soikkeli Tampereen voimanostajista sitten nostovuoroon ja 130 kiloa säilyy tangossa. Siellä laitettiin 10 lisää, kun oli sen verran kevyttä tuo aloitus sillä 120. Katsotaan, mitä 130 sanoo ja sieltä se lähtee tulemaan ja saatiin hienosti oikaistua loppuasentoon. Ja kyllä tämä oli hyvä nosto. Ja kaikin tuomari äänin. Mahtavaa sieltä Heidille 130. Vielä yksi yritys sitten jäljellä ja sinne voidaan lastauttaa vielä sitten pikkusen lisää. Siinikka Takalo 135. 7,5 korotus nyt tuohon ensimmäiseen avausnostoon. Tikkurilan Kajastuksen nostaja. Sieltä hoidetaan selkä hyvin pakettiin ja kyllä selvitettiin oikein hienosti. Hienosti 135. Minä ollaan hyvässä vetovauhdissa nyt sitten Takalokin. Hyvillä mieli voi vielä kunnolla korottaa siihen seuraavaan viimeiseen nostoyritykseen. Sitten Satu Koski Huittisten voimailijoista jatkaa. Myöskin 135 tässä vaiheessa. No ja sieltä lähtee nousemaan. Komeasta saatettiin sinne. Raudat loppuasentoon. Ja nosto hyväksyttiin kaikin tuomari äänin. Sanna Puumala, 135. Nordic Powerin nostajia. Siellä Matias Viiperi antaa viimeiset ohjeistukset ja kyllä oli kevyen näköistä. Siihen laitettiin tosiaan 10 lisää tuohon avaukseen verrattuna ja edelleen mennään. Ollaan aika kevyesti, saadaan liikuteltua rautoja, että melkein voisi heittää, että 15 kiloa lisää on mahdollista, mutta katsotaan mitä sinne laitetaan, että pistetäänkö vielä 10 sitten siihen viimeiseen. Anda Apostol jatkaa. Salon voimailijoista. 137,5. Tässä hänen toisessa yrityksessään 7,5 laitettiin lisää rautaa. Anda on Salon voimailijoista ja Mats Finne on huoltajana. Ja nyt siinä pientä sellaista tappuilua, mutta katsotaan miten tuomarit tulkitsevat. Mielestäni ainakin pysähtyi vain pariin otteeseen, että ei laskenut alaspäin. Nosto valitettavasti hylättiin, siinä oli 3 punaista, kyllä siinä tuli. Tuomarit tulkitsevat reisikannatteluksi tai tangon alaspäin suuntautuvaksi liikkeeksi sitten.
Oli vähän katkunainen nosto kaiken kaikkiaan, jos saadaan semmoinen yhtenäisempi suoritus aikaiseksi siihen viimeiselle kierrokselle, niin, niin hyvä tulee. Kristiina Ohola, 140 kiloa. Seuraavana vuorossa seura on Like, ja tässä sivutaan henkilökohtaista ennätystä. Tällä 140 kilon nostolla, ja sieltä selvitettiin raudat ylös, ja näytti mielestäni hieman vahvemmalta vielä kuin se aloitus. Siinä oli kuitenkin pistetty 10 lisää, ja tota, raudan määrän lisääntyminen ei tehnyt mitään muuta kuin vakautti, vaan sitä nostamista siinä. Nina Mäkinen sitten seuraavana vuorossa. Mypowerin Mäkinen lähtee 142,5 sitten selvittämään tässä toisella vedollaan. Ja sieltä oikaisee. Kyllä se näytti siltä, että varmasti tuota nosto hyväksytään. Etkö? Ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus ja oma henkilökohtainen ennätysrauta myöskin oli tuo 142,5. Terhi Kiukkonen sitten 142,5 myöskin. Hänelle tankoon. Se on suosittu rauta nyt tänään, toi 142,5 tässä tokalla kierroksella. Siellä vielä tuota Westerinenkin tämän jälkeen samasta raudasta, mutta katsotaan ensin, kun Kiukkonen tämän selvittää. Kyllä, se tuli mielestäni ihan hyvin se siihen loppuasentoon. Käännettiin ja nosto hyväksyttiin. Kyllä, kaikki tuomariäänin hyväksytty suoritus. Ja Nina Westerinen Like, 142,5 myös hänellä. Ja noin, sieltä vedetään loppuun asti. Hyvä. Hienosti selvitetty nosto ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus. Kyllä vaan. Sitten hillalatukko päästetään irti ja siellä on 145 hänen toisessa yrityksessään Tampereen voimanostajien nuorella lupauksella. Valitettavasti siinä ensimmäisellä kierroksella tapahtui tuo pieni pumppaaminen, mutta siihen on silti laitettu tuo vitonen lisää. Tanko pääsi siinä ihan loppuasennossa liikkumaan ja tekemään tuon edestakaisen liikkeen, mutta se oli kuitenkin suhteellisen kevyen näköinen. Katsotaan. Joo, kyllä tuo vitonen lisää, niin se vakautti sitä nostoa huomattavasti. Nyt oli semmoinen yhtenäinen liike ja tota, varmastikin hyväksytty nosto, kyllä, juu, kaikin tuomariääni hyväksyttiin. Se oli ihan hyvä ratkaisu pistää siihen vähän lisää, niin saatiin vakautettua sitä suoritusta huomattavasti. Kristiina Kolmer jatkaa sitten 105,5. Helsingin Tarmon nostoja päättää tämän toisen nostokierroksen tässä ekassa ryhmässä. Siellä haetaan keskikroppa tiukaksi ja sitten lähdetään ottamaan ja sieltä vielä täytyy työntää lantio eteen ja kyllä hän tekee sen maltillisesti eikä anna reisien kannatella sitä tankoa. Tuo oli puhtaan noston näköinen ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus myöskin. Hienoa. 105,5 siellä kirjoissa Kolmerilla. Ja alkaa uusi nostokierros. Kolmas kierros tässä ensimmäisessä nostoryhmässä. Ja sen meille aloittaa Heidi Soikkeli Tampereen voimanostajista.
ja nyt sitten kierroksen vaihtumisen merkiksi jälleen tanko harjataan ja tässä kolmannella kierroksella sitten jokaisen noston jälkeen siistitään tanko, että siellä ei ole mitään ylimääräistä kiinni sitten. Kaikki ovat sen suhteen samalla viivalla sitten nostajista. Niin ja siellä vielä kiristetään lukot. Ja nyt on tanko valmiina sitten. Heidi soikkeli viimeistä vetoa varten 103.5. Ja sieltä haetaan kovalla paineella vielä tähän viimeiseen vetoon sitten paukut. Ja ei valitettavasti tällä kertaa jäi hieman tuohon polven alle tämä rauta. Ei saatu sitä sieltä enempää sitten oikaistua. Stina Seppänen jatkaa Keuruun Power Union. Ja hänellä on laitettu 10 lisää sinne vielä tuohon viimeiseen. 140 kiloa on hänellä viimeisessä nostossa rautaa. Ja tanko on valmis Seppäselle 140. Ei ole Seppänen. Ei Seppänen. Nyt on väärä. Siellä käy kello koko ajan nyt Seppäselle. Siinä tuli joku virhe. Mun mielestä se olisi pitänyt kello käynnistää kyllä tuossa vaiheessa uudelleen, mutta kyllä Seppänen niin tai näin, niin Seppänen ehtii nostonsa kyllä aloittaa ja saattaa loppuun tässä ajassa. Sieltä lähtee tulemaan ja tulee. Harmittavan ylös jäi. Tiukka yritys tuosta 140, mutta aivan ei kuitenkaan riittänyt siihen paukut tässä viimeisellä nostokierroksella. Sitten Anda Apostol ja nyt on henkilökohtainen ennätys rautatangossa, 140 kiloa. Äsken 137,5 kanssa tuli punaista lamppua, mutta nyt sitten lastattiin kuitenkin tähän enkat tähän viimeiseen ja käydään hakemassa ne sieltä pois vielä. Tarvitaan nyt kova rutistus tähän. Sieltä pistetään selkä hyvin pakettiin. Tiukkana nyt! Tangosta tiukasti tiukka. Kiinni. Tiukka, ja lähdetään vetämään yes, ja saadaan ojennettua se loppuun asti. Vedä se! Yes, tällä kertaa se oli hieman yhtenäisempi kuin viimeksi. Hyvä katsotaan tyttö. Mitä tuomarit sanoo. Yes! Ja 2-1 hyväksytty suoritus ja sehän riittää. Vielä toinen sivutuomari tuomitsi tuosta samasta kuin äsken eli reisikannatuksesta, mutta päätuomari ja sitten toinen sivu olivat taas sitä mieltä, että kyllä nosto oli hyvä. Sitten seuraavana Satu Koski. Sata 40 kiloa. Myöskin tangossa. Sieltä lähdetään ottamaan sitten ja tiukalla ruutistuksella selvitettiin raudat loppuasentoon. Ja nosto näyttää hyvältä, katsotaan. Yes, ja sieltä kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Ja seuraavaksi lastautetaan 142,5 kiloa Sinikka Takalo. Joo. Päästetään suorittamaan viimeistä maasta nostoaan. Sinikka Takalo.
Ja siellä on tanko sinikalla valmiina. Ja vielä tämä 104,5 sitten otetaan sieltä kotiin viemiseksi Tikkurilan kajastuksen nostajalle. Noin, ja sieltä selkä hyvin tiukaksi ja noin mallikkaan näköisesti saatettiin nosto loppuasentoon. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Sinikalle. Niina Mäkinen, 145 kiloa seuraavana. Nypowerin nostajia Niina Mäkinen. Ottanut vielä 2,5 kiloa siihen päälle sitten tähän viimeiseen vetoonsa. Edellinenkin maastanosto oli jo oma henkilökohtainen ennätys ja nyt sitten otetaan tähän vielä 2,5 kiloa siihen lisää. Ja sieltä lähti nousemaan ja tuli siihen polviin asti, mutta ihan ei tällä kertaa tämä tullut ylös asti, mutta siinä kuitenkin joka tapauksessa jo omat ennätykset tehtiin siinä edeltävälläkin nostolla. Niin hyvillä mielin saa sitten lähteä kotimatkalle. Sanna Puumala. 145 kiloa. Nordic Power. Ja sieltä viimeiset ohjeet vielä Nordic Powerin vahvalta taustatiimiltä. Siellä Matias Viiperi ohjeistaan nostajaansa vielä kovaan suoritukseen ja sieltä selvitettiin raudat 104,5 kaikin tuomariääni hyväksytystä ylös. Sieltä Niina Westerinen. Vitonen lisää tuohon kakkoskierrokselle. Niin. 2,5 kiloa tuli lisää omaan ennätykseen viime vedolla ja nyt sitä parannellaan vielä siitä vitosella. Yhteensä 7,5 kiloa siis tällä nostolla tulisi omaa enkaa lisää. Ihan harmittavan ylös jäi kyllä kinnaamaan tuo maastaveto. Valitettavasti tällä kertaa. Ja Kristiina Ahola. Likennostajia myöskin 150 laitettu hänelle viimeiseen rautaan. Eli 10 lisää. Sieltä sitten päästetään Kristiina Ahola 150 puhkaisuun. 140 näytti hieman paremmalta kuin 130. Katsotaan, jatkuuko se trendi tässä nyt viimeisen noston kohdalla sitten. Ja sieltä tulee. Joo. Kyllä se näyttää siltä, että... Jes, kyllä. Nosto hyväksyttiin. Kaikin tuomari ääni. 150 on siellä kirjoissa Aholalla. Ja
ja Terhi Kiukkonen sitten niin ikään lähtee 150 selvittämään. Ja Terhille on tanko valmiina siellä 150 kiloa. Ja sieltä hyvää suorittamista Terhiltä, väännetään kovalla. Kovalla väännöllä sieltä raudat suoraksi. Ja nosto hyväksyttiin. Kaikki tuomari ääni. Komeita katsella tällaisia teknisesti hyviä ja tiukkoja perinteisiä vetoja. Hilla Latukka, Tampereen voimanostajat, jatkaa sitten. Saatiin äsken se tulos hyvällä 104.5 sieltä ja nyt pistetty vielä 7.5 siihen lisää. Ei annettu sen ensimmäisen noston harmittavan pikku epäonnistumisen häiritä sillä 140 kilon kanssa, vaan nyt sitten lähdetään niin kuin ei olisi mitään tapahtunutkaan, niin lähdetään suorittamaan tätä viimeistä vielä kunnon raudoilla sieltä, mutta ihan ei lähde irtoamaan tänään tämä 105.2 valitettavasti sieltä. Mutta siinä hyvän päivän homman Hilla Latukka myöskin teki. Kolme, neljä, 7.5 tänään jäi illalla tulokseksi. Seuraavassa kisassa päästään sitten sinne 350 tuolle puolen. Niin sitten Kristiina Kolmer, Helsingin Tarmo. Vielä femmaa lisää laitettiin tuohon verrattuna tuohon toiseen nostoon. Niin, ja sieltä sitten 160 käsittelyyn vielä Kolmerin viimeisessä nostossa. Siellä on kyykyssä ja penkissä, ei ole viimeiset onnistunut, mutta nyt nähdään sitten, saako Kolmer kerättyä kunnon paineet tähän tätä viimeistä varten. Se äskeinen näytti kyllä hyvältä, mutta valitettavasti tänään tuo viimeinen veto jää välille. Ihan ei paukut riittänyt tuohon 60. Tällä kertaa. Ja sitten me aloitetaan seuraava nostoryhmä. Viimeinen nostoryhmä tässä kilpailussa. Siellä on nyt sitten toinen puolikas tästä 72 kilon painoluokasta vauhdissa. Siellä nähdään erittäin kovia vetoja vielä tänään. Ensimmäinenkin lastaus Venla Tolovasella. Team 365 nostajalla on 140 kiloa. Ja siellä päädytään todennäköisesti siihen johonkin 200 tuntumaan tänään noissa isoimmissa raudoissa tämän ryhmän osalta. Mutta katsotaan nyt, kun Menla lähtee meille avaamaan tämän pelin sitten. 140. Noin, oli komeen näköinen suoritus. Kevyttä ja helppoa, niin kuin aloituspainon kuuluukin olla. Kaikki tuomari äänin hyväksytty suoritus Venlalle. Ja Tanja Petman Ylöjärven ryhdistä jatkaa sitten tuo samalla aloitusraudalla 140 kiloa. Ja siellä ollaan hyvinkin sitten ihan hyvässä yhteistulosvauhdissa. Jahka saadaan veto onnistumaan. Katsotaan, miten 140 liikkuu nyt tässä avauksella. Sieltä selvitetään. Kyllä. Ja hyväksytty suoritus Tanjalle tähän avausvetoon. Kaikin tuomari äänin. Joensuun punttipoikien Heini Müller sitten 150 kiloa.
hänen avauksessaan. Siellä mennään tänään yli 350 myöskin Heinin osalta, mikäli kaikki menee odotetusti vedon suhteen. Noin. Tätä oikastiin raudat kunniakkaasti ylös. Nosto hyväksyttiin kaikin tuomari ääni. Sitten Merikallio Merikarvian voimailijoista. 155 kiloa. Sielläkin, mikäli Merillä homma skulaa hyvin, niin siellä päädytään sinne yli 390 tänään. Noin, se näytti puhtaalta suoritukselta ja hyvin Maltto Meri pitää siinä paketin tiukkana vedon loppuun asti ja nosto hyväksyttiin. Lohivuo sitten 160 kiloa. Tuulia Lohivuolla siinä hän on kova kilpailija nyt tuohon pronssille. Saa nähdä, pystyykö sieltä muut lähtemään haastamaan. Sitten siitä siellä Mira Lahtinen tulee vielä ja näin, mutta nyt katsotaan, miten Tuulia selvittää tämän 160. Noin. Komea nosto, 160 kiloa hyväksyttiin kaikin tuomari äänin. Mira Lahtinen sitten, Savonlinnan Jyry, 162,5. Tosiaan Mira Lahtinen on kans kovassa vauhdissa kyllä tänään ja toi veto näyttää kyllä nyt siltä, että sinne on varaa laittaa aikas paljon vielä lisää. Siinä saa melkein Lohivuokin varautua kiskoon oikein kunnolla. Lohivuo saa luvan kyllä vetää olan takaa. Laura Mäki. Sitten Collagen Boys, 170 kiloa. Hänellä avauksessa rupeaa olemaan kovia aloitusrautoja jo tässä vaiheessa. 170. Hyvä Laura, vervaa. Hyvä. Ja hieman siinä sai jo vetää. Ja nosto kuitenkin hyväksyttiin kaikin tuomari äänin. Hyvä puhdas suoritus. Leena Vatanen. Kiuruveden urheilijoista sitten vauhdissa 175. Hänellä avauksessa pari nostoa jäljellä vielä tässä ekalla kierroksella. Nopeasti etenee kyllä tämä maastaveto tässä. Noin. 175 tuli komeasti ylös.
Vatanen siinä kakkos sijoilla. Sitten Susanna Oikari, Karstulan kiva, 180 kiloa. Hänellä avauksessa, siinä ollaan kovissa raudoissa jo, että siinä on vähän reilu 200, hän on se tota SC jo, että tässä parannettiin jo omaa yhteistulosennätystä tällä avauksella. Siinä sai jo kyllä vetää jo hieman tuossa avausvedossa. Että vähän voidaan ehkä jopa puhua jo siitä, että ollaan riskillä otettu tuo aloitusrauta, mutta kaikin tuomariääni hyväksytty nosto se oli silti Susannalle. Katsotaan mitä siinä vielä sitten tehdään. No niin, Jonna Kettunen aloittaa 192 puolesta. Ja Jonna Kettunen on tämänhetkisen Suomen ennätyksen haltija myöskin tässä 72-kiloisissa. 202,5 on Kettusen ennätyslukema. Ja sieltä väännettiin 192,5 aloituksella. Katsotaan mihin ratkaisuihin noissa korotuksissa sitten päädytään tänään. Vähän sai jo tuota aloitusta vetää kuitenkin tuossa. Sitten me aloitetaan uusi nostokierros. Lähdetään tämän 72 kilpailun viimeisten maastavetojen toiselle kierrokselle. Kilpailun viimeisen ryhmän toiset vedot lähtee käyntiin ja sieltä aloittaa jälleen kerran meille Team 365 Venla Tolvanen. 150 kiloa, siihen on kymppi laitettu lisää. Niin kuin kevyen nostoon kuuluukin pistää. Ja siellä on Venlalle tanko valmiina ja hän lähtee sieltä kovaan suoritukseen. Noin. Sieltä raudat ylös helposti ja kaikin tuomariäänin hyväksytty nosto. Tanja Petman, Ylöjärven ryhti. Hänellä myös kakkosnostossa 150 kiloa rautaa. Sieltä sitten Tanja töihin. Äskeinen oli vielä semmoista lämmittelyä ja nyt sitten ruvetaan vetämään ihan kunnolla tässä vaiheessa. Tällä mennään sitten tuonne 350 lukemiin. No ja oli kyllä vähän paremman näköinen mielestäni kuin se avausnosto. Ja nosto hyväksyttiin. Kaikin tuomari ääni. Saadaan kone käymään ja katsotaan vielä viimeiseen sitten pieni lisäys siihen. Heini Mylleri jatkaa Joensuun punttipojat 160 kiloa. Hänellä kakkosnostossa rautaa. Siinäkin kymppi lisää laitettu. Tanko on Heinille valmis. Siinä tämän jälkeen 357,5 hänen yhteistuloksensa ja komeasti tulee rauta ylös ja siellä vielä on pienet parat sitten korotellut tuohon viimeiseen vetoon. Oikein kelpo yhteistulos sieltä tulee jo tällä vedolla. Hyväksytty nosto kaikin tuomaria. Sitten Meri Kallio, Merikaribian voimailijat. 160 kiloa myöskin rautatangossa. Siinä oli vitosen korotus tuohon edelliseen 105,5 aloitukseen. Ja sieltä tulee noin
387,5 tässä vaiheessa, että siinä mennään 390 ylittä varmaan tuolla viimeisellä sitten vielä pamahdetaan sinne. Tuuli ja Lohivuo jatkaa tästä 167,5. Joo, siellä on tällä nostolla, mikäli se onnistuu, niin Tuulialla on 4.30 sen jälkeen kasassa. Siellä on toi Mira Lahtinen kovasti kolkuttelee sieltä perästä. Tämä sais luvan nyt onnistua tämä nosto, jos mikäli Tuulia haluaa asemansa tässä pronssilla säilyttää sitten sieltä, nimittäin Mira Lahtinen kyllä tulee. Joo, kyllä tämä oli hyvä nosto. Ja yksi nosto vielä jäljellä siellä sitten. Ja seuraavana saapuu Mira Lahtinen suorittamaan sitten toista nostoaan. Ja tällä päädytään Lohivuosta 5 kilon päähän, että siinä katsotaan mitä taikoja tehdään sitten tuolla viimeisellä kierroksella vielä. Saavujuunen Jyryn Mira Lahtinen, 172,5. Siihen on heitetty 10 lisää. Ja tässä on jo henkilökohtaiset ennätykset ja yhteistulokseenkin tulee vielä lisäys sitten. Omien enkkojen teossa ollaan tässä ja kylläpä oli sikälikin helpon näköinen nosto, että siellä omat enkat on taulussa. Ja kyllä sitä kelpaa nostella SM-lavalla ja sitten kun siinä pääsee hätyttelemään vielä mitalisijoja, niin se on aina ihan mukavaa. Hätyttelemään hieman sieltä Tuulia. Katsotaan miten tuossa vielä sitten käy. Hyvinkin jännittävä näytelmä. Ja siellä on vielä semmoinen tilanne, että tuo Mira Lahtinen on kevyempi kuin Tuulia Lohivuo. Että siinä periaatteessa, jos ajatellaan niin, että heillä tasatulos olisi, niin Mira tasatuloksella siinä tapauksessa voittaisi, mutta tässä nyt voi vielä käydä kaikenlaista. Laura Mäki seuraavana vuorossa 107,5. Juu, tällä mennään sitten jo yli 400 yhteistuloksessakin. Noin, ja komiasti saatetaan rauta sinne loppuasentoon tiukalla väännöllä. Ja näyttää siltä, että nosto hyväksyttiin myöskin. Kyllä. Kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Leena Vatanen jatkaa. Sinne on laitettu muuten nyt sitten, Jonna Kettunen on pyytänyt uuden Suomen ennätysyrityksen viimeiseen nostoonsa, mutta ei mennä asioiden edelle. Katsotaan ensin, kun Leena Vatanen nyt selvittää 182,5 täältä. Ja tällä hän pysyy visusti tuossa kakkossijalla. Kyllä tulee! Hyvä Leena! Kyllä hän selvitti sen. Leena selvitti 182,5 ja sillä säilyy komeasti tuossa kakkossijalla. Ja kyllä vaan Mira Lahtinen on laittanut sinne noston, jolla hän potentiaalisesti voi haastaa Lohivuota. Mutta Susanna Oikari ensin täällä vuorossa ennen Jonna Kettusen uutta Suomen ennätysyritystä. 185, Karstulan kiva Susanna Oikari. Sieltä tulee. Ai valitettavasti tällä kertaa ei ihan ojennut tuonne loppuasentoon asti, että siinä jos olisi ollut vähän paremmassa asennossa siinä kohtaa, kun se tanko tulee tuohon polven päälle, niin olisi ollut helpompi siitä oikasta. Lantio. Mutta nyt ollaan sitten jännien asioiden äärellä. Jonna Kettinen on siinä lastauttanut uudet Suomen ennätyslukemat, 203 kiloa, vanha ennätys on 202,5 ja hänen omissa nimissään.
Erittäin jännittävä nähdä, miten tämä nosto tulee. Siellä Jonna Kettunen on melkoinen taistelija tuossa maastonostossa. Siellä on avaus on selvitetty ja näyttää siltä, että hän tuon ykkössijan pystyy säilyttämään, niin hän on päättänyt nyt lähteä hakemaan Suomen ennätysyritystä sitten. Huikeat 203 kiloa tähän 72 kilon painoluokkaan. Se on melkoinen suoritus onnistuessaan tämä. No niin, ja Suomen ennätys raudat 203 kiloa ja päästetään Jonna Kettunen sitten irti. Ja sieltä se lähtee! Tulee ikäsemmas! Harmittavan ylös. No niin, ja tuon tiukan yrityksen jälkeen nyt näyttää siltä, että ollaan jännittävässä tilanteessa tässä viimeisellä kierroksella. Sieltä Leena Vatanen saattaa hypätä nyt sitten kultamitalisijoille. Mutta toisaalta Kettusella on vielä yksi yritys sitten jäljellä hakea tuota Suomen ennätystä pois sieltä. Että tässä ei ole kyllä mitään, ei ole vielä kiveen kirjoitettu, mutta saa nyt nähdä, miten tässä käy. Käypi vielä noiden sijoitusten kanssa. Kaikki on mahdollista. Ja Mira Lahtinenkin saattaa tulla sieltä vielä sitten haastamaan tuuliaa. No, jännitystä tarjoillaan kyllä loppuun asti. Ja sieltä se alkaa sitten viimeinen nostokierros 105,7,5. Ja tiukalla nostolla tuotiin kolmannen toi sitten ylös, Team 365. Ja nosto hyväksyttiin Venlalle sieltä tulokseksi 367,5 komeasti. No niin, Tanja Petman sitten pyrkii siirtämään itseään tuonne seuraavalle 10-luvulle sitten vedossa. 160 kiloa lastautettu tuohon viimeiseen rautaan Ylöjärven ryhdin Petmanille. Ja siellä on taanko lastattu Tanjalle valmiiksi ja otetaan vielä 160 sieltä pois. Ja tällä tulee sitten 360 yhteistulokseksi, mikäli Tanja tämän selvittää. Ja noin lähtee ja vielä pitää oikasta sitten, vielä pitää oikasta loppuasti. Harmittavan ylös. Harmittavan ylös jäi ja siinä oli vaikeuksia tuoresta lantioa Tanjalla sitten loppuun asti. Heini Müller jatkaa 165 kiloa. Ja Heini sivuaa henkilökohtaista ennätystään maastonostossa ja tulee kymppi lisää yhteistulokseen tällä Joensuun punttipoikien nostajalle. Ja tällä nostolla onnistuessaan tulee 362,5 sitten yhteistulos lukemaksi. Heini Müller sieltä valmistautuu viimeiseen maastonostoonsa. Ja sieltä tulee vähän oikaisevaa lantion suoraksi sieltä. Noin, kyllä se näyttää siltä, että oli hyvä nosto. Ja kaikin tuomariäänin nosto hyväksyttiin. Meri Kallio sitten seuraavana
Merikarvia voimailijoista. No niin, Merikallio tekee tällä tasarahan 400, mikäli tämä onnistuu. Se on aina kiva lähteä tuota rikkomaan noita 100 lukuja. Se tuntuu mukavalta aina, kun pääsee uudelle satkulle. Ja sieltä lähtee. Ei aivan ei lähtenyt irtoamaan tänään tuo rauta maasta. Mutta olihan siinä 12,5 kiloa enemmän kuin tuossa edellisessä yrityksessäkin. No niin, Tuulia Lohivuo sitten 175. Tuulia on tehnyt puhdasta sarjaa tähän mennessä. Jokainen nosto on onnistunut. Tässä nyt sitten tämä nostaa Tuulian lukemaan 437,5, mikäli tämä nosto onnistuu. Ja sillä hän toistaiseksi säilyttää tuon kolmannen sijan, mutta sieltä on tulossa Mira Lahtinen, Savonlinnan Jyryn nostaja vielä, joka on kevyempi kuin Lohivuo. Eli jos Mira Lahtinen onnistuu tuossa seuraavassa nostossaan, niin se tarkoittaa sitä, että hän hyppää sinne pronssille. Mutta tämän Tuulia tarvitsee nyt ainakin. Tämän täytyy ottaa. Mikäli Tuulia haluaa säilyttää itsensä pronssilla, niin tämä on pakko ottaa. Ja sieltä se lähtee tulemaan ja ojentuu loppuun asti. Kyllä, kyllä se oli hyvä. Siinä on tehty nyt kaikki voitava. Kaiken voitavansa on Tuulia Tonkapäin voimailijoiden nostaja tehnyt ja puhdas sarja. Puhdas sarja. Nyt on jännitysnäytelmä sitten. Tässä vaiheessa, jos Mira Lahtinen saa ylös tämän 185 kilon viimeisen nostonsa, niin hän hyppää sieltä sitten tuonne kolmossijalle ja nappaa Tuulia Lohivuolta pronssi. Ja nyt on tanko Miralle lastattu valmiiksi ja tässä selvitellään sitten noita mitalisijoja tällä nostolla. Että ottaako Mira Lahtinen pronssia vai ottaako Tuulia? Tasatuloksella ja kevyempänä nettoaa Mirasen pronssin sieltä, mikäli tämä nosto onnistuu. Ja sieltä se lähtee! Ei valitettavasti tänään ollut ihan tuon aika vielä. Tuon 185, siinä oli kunnianhimoinen korotus kuitenkin näin se pitääkin tehdä, kun mitaleista on kysymys, niin niitä pitää jahdata sitten tuohon viimeiseen vetoon asti. Mut jännittävä tilanne siinä oli ja Tuulia nyt päätyi sinne kolmospallille sitten. Susanna Oikari. Susanna Oikari parantelee vielä sitten vitosella, jos tämä nosto onnistuu, niin tuota yhteistulosta 3.95. 3.90 siellä kasassa. Ja tällä ollaan tuossa kutossijalla visusti. Ja sieltä se lähti tulemaan ja nousi polviin asti, mutta se on se oikaiseminen vähän hankala ollut tänään tuossa edellisessäkin nostossa. No niin, 2 nostoa enää jäljellä maastavedon tässä jännittävässä näytelmässä sitten. Leena Vatanen tällä 187 puolellaan sitten kiuruveden urheilijoista, niin säilyy hopea sijalla. Tässä on sijoitukset. Mutta, joo, totta, tässähän on nyt sellainen tilanne, että Leena Vatasella on mahdollisuus tuohon kultaan sen takia, että Jonna Kettusella on 1 nosto jäljellä, mutta siinä äsken epäonnistui toi hänen Suomen ennätysyrityksensä. Kyllä juuri näin. No niin, nyt tämä saattaa olla kultamitalin nosto Leena Vatasella. Oi, ja se täytyy sieltä vetää! Ei, perhana. Nyt valitettavasti tällä kertaa Vatanen sitten Vataselta lipsahti mestaruushyppysistä tuossa. Elikkä Jonna Kettunen
kyllä, eli nyt vielä sitten Jonna Kettunen lähtee kokeilemaan uudestaan tätä Suomen ennätysyritystä 203 kiloa, mutta hän on jo voittanut tässä vaiheessa mestaruuden 2,5 kilolla Leena Vataselta. Ja itse asiassa Jonna Kettunen oli vielä vähän kevyempi, niin hänelle olisi riittänyt myös tasatulos Vatasen kanssa. Mutta nyt sitten Jonna Kettunen vielä lähtee hakemaan Suomen ennätysyritystä siellä 203 kiloa. Oikaisee! Ja ei valitettavasti tänään. Se oli kyllä pitkä, kova taistelu. Mutta siinä, kun sitä lantiota ei saa oikaistua, niin sitä ei saa oikaistua. Herran jestas, se oli jännittävää loppuun asti tämä 72-kiloisten kamppailu. Ja sieltä tosiaan selvisi voittajana Jonna Kettunen sitten huolimatta tuosta epäonnistumisesta viimeisellä noissa Suomen ennätysyrityksissä. Leena Vatanen hopealla ja Tuulia Lohivuo pronssilla. Siinä oli kovat taistelut moneen suuntaan, mutta näin tämä tilanne sitten selvitettiin kuitenkin lopulta. Oikein paljon kiitoksia kaikille tätä kilpailua seuranneille, että tässä oli nyt tämä 72. kisa sitten kokonaisuudessaan. Tuolla jatkuu vielä illalla sitten kamppailu tuolla naisten 84:ssa ja yli 84:ssa. Eli yksi kilpailu tältä päivältä vielä käymättä. Täällä ihan koko päivä häärätään tänään voimanoston parissa ja huomennakin sitten ihan kunnioittavasti tänne päivä vielä näissä karkeloissa.